Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Jos sä tykkäät tästä jaksosta, ihmeessä laita videolle peukku. Ja jos et saa vielä subannut mun kanavaa, niin subaa kanava ja laita notificationit päälle, niin sä et missaa seuraavia jaksoja ja kerro tästä sun kaverelles. Tällä hetkellä mun kilpailukauden ajan mun kehorakennuskoulu on -50%. Jos sua itseään kiinnostaa oppia enemmän treenaamisesta ja ravinnosta ja sä haluat itseesi kerätä lisää tietoa sen sijaan, että sä mahdollisesti maksaisit toisille ihmisille koko ajan rahaa, että he valmentavat sua, niin mä suosittelen kehorakennuskoulua. Mun kehorakennuskoulussa mä olen sun opettaja, en sinun valmentaja. Sä et ole minun valmennettava, vaan sinä olet minun oppilas. Ja mun velvollisuus on jakaa kaikki tämä tieto sinulle. Sä voit käydä kehorakennuskoulua täysin omaan vauhtiin. Opintoluennot tapahtuvat videoselityksinä, eli sun ei tarvitse lukea mitään järkyttävän suuria kirjoja oppiaksesi, vaan ainut mitä sun täytyy tehdä on laittaa video päälle, kuunnella mitä mä sulle kerron ja ottaa muistinpanoja ylös ja sisäistää se kaikki tieto. Mä itse suosittelen, että kehorakennuskoulua sä käyt 15-30 minuuttia päivässä maksimissa läpi. Koska sitä tietoa noista opintoluennoista tulee erittäin kovaan vauhtiin ja se on kaikista parasta käydä pieni määrä opintoa kerralla läpi, jotta sä pystyt sisäistämään sen tiedon. Kehorakennuskoulussa mä kerron sulle kaiken, mitä on proteiinit, mitä on hiilihydraatit, mitä on rasva, mitä lihaksia ylipäätään sun keossa on, koska sekin on aika tärkeä ja oleellinen tieto, että sä ylipäätään tiedät, että mitä lihaksia sun keossa on ja kuinka niitä aktivoidaan kuntosalilla. Mä opetan sulle kehorakennuskoulussa, miten sä voit luoda sun oman ruokavalion, miten sä luot sun oman treeniohjelman, lisäravinteet, miten sä poseeraat, jos sä haluat ottaa vaikka kuvia itsestäsi, tai jos sä haluat vaikka nousta kehorakennuslavalle asti. Kehorakennuskoulu sopii siis ihan kaikille ihmisille. Aloittelijoille, jotka eivät tiedä lajista mitään, sekä niille ihmisille, jotka ovat tehneet tätä hommaa mahdollisesti 10 vuotta, mutta haluavat viedä tietotaitonsa sekä fysiikkansa seuraavalle tasolle, sekä mahdollisesti kilpailla tai jopa tehdä tästä itselleen ammatin. Eli kehorakennuskoulussa mä en pelkästään opeta sua, miten sä pystyt valmentamaan itse itseäsi ja seuraamaan sun kehitystä ja tehdä muutoksia sun treeniohjelmiin, ruokavalioihin, sun muihin suunnitelmiin, vaan mä opetan sulle myöskin sen, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä kehorakennuksesta ja valmentamisesta itsellesi ammatin ja sä voit esimerkiksi minun lailla valmentaa muita ihmisiä jopa toiselta puolelta planeettaa internetin välityksellä. Eli jos sä olet intohimoinen ihminen treenaamiseen ja ruokailuun liittyen, tervetuloa mun oppilaaksi. Meillä on myöskin Telegram-ryhmä kehorakennuskoululaisille, jossa oppilaat pääsevät kysymään minulta heidän opettajaltaan mitä tahansa tarvittavaa tietoa kehorakennukseen liittyen. Esimerkiksi, hei Timo, tässä on mun ruokavalio sekä treeniohjelma. Mitä muutoksia mun kannattaa tehdä, kun lähtötilanne on tämä ja mä yritän päästä tänne? Tai jos sä tarvitset apua poseraamisessa, tai sulla tulee ylipäätään mitään tähän lajiin liittyvää kysyttävää, niin siellä Telegram-ryhmässä sä pystyt olla suoraan yhteydessä minuun, sekä mikä parasta, sä näet mitä muut oppilaat kysyvät minulta, ja sä pystyt mahdollisesti oppia lisää heidän kysymysten kautta, koska joku toinen ihminen voi mahdollisesti kysyä sellaisen kysymyksen minulta, jota sä et itse edes ajattelisi, mutta sitten kun sä kuulet kysymyksen ja minun vastauksen heidän kysymykseen, niin sä opit myöskin heidän perspektiivin kautta. Pidemmittä puheitta, tervetuloa mun oppilaaksi kehorakennuskouluun ja nähdään podcastin parissa. And we are recording. Original Cast, olisiko jakso numero 45? Tänään meillä on Tuomo, Pekka ja Allani on tulossa, kunhan se sieltä panemisiltaan pääsee. Mitä ukolle kuuluu? Mitä Tuomo? Hyvää kuuluu. Ihan jees. Toita. Onko liikaa töitä? No, en mä nyt tiedä, että liikaa. Hyvä, että niitä on, mutta kyllä se tuossa alkaa tuntumaan, että päivästä loppuu tunnit kesken, kun päivätyötä ja sitten vielä noita valmennushommia ja siihen päälle kaikkea muuta, niin
ei ole tekemisen puutetta. Ymmärtääkö sun valmennettavat hyvin sen, että kun sä oot esimerkiksi päivätöissä, niin ethän sä silloin varmaan hirveämmin voi vastaa valmennettaville, että sulla on sitten illalla sellainen pari-kolme tuntinen varmaan, milloin sä niitä hoitelle, niin ymmärtääkö sä hyvin, että sä oot silloin niin kuin yhteydessä? Kyllä, ei siinä niin kuin se paljon ongelma, kun tuo WhatsApp kuitenkin siis pelittää silleen, että ei sillä ole mitään väliä, ei tarvitse tunnin niin kuin vastasajalla olla siinä perusvalmennuksissa tietenkään, että mä aina vastaile sitten iltaisin ja kyllä mä aina sitten päivisin, kun onhan taukoja sitten päivätöissäkin, niin pystyy sitten vastailemaan ja käymään läpi niitä asioita, niin ei se silleen ole. Ja viikonloput on sitten aina yleensä, sunnuntaisin mulla on se check-in, niin sitten että katsotaan vähän siinä, mitä muutoksia tehdään, jos on tarvetta ja niin poispäin. Joo. Ihan Pekala, alko sinulla dietti nyt vai? No ei, no joo, käytännössä dietti. Ei nyt vielä miinuskalorille tai enemmänkin plussakalorille, vähän enemmän tässä mennään ja tasoitellaan tota kroppaa nyt sitten tuohon heinäkuun alusta varmaan alkaa sitten virallinen dietti. Sitten mä taisin mainitakin jossain aikaisemmassa podcastissa sitä kisaa, että mikä se olisi. Se oli silloin, että se olisi se Florida. Mutta se peruuntuki. Siellä oli virheellistä tietoa sillä heidän järjestäjän sivuilla, että ne olisi ollutkin tuossa marraskuussa ne kisat. Mutta siellä on ne kisat, mutta siellä ei ole klassikfysiikkiä, paitsi oliko masterissi. Eikö sun pitää mennä Romaniaan? Joo, mä nyt sen päätöksen tein. Mistä sä oot kuullut siitä? Ei, kun sä taisit paljasta, niin se paljasti. Mä laitoin, niin. Mä laitoin viestiketjuun sulle siitä tossa. Niin. Niin oli. Joo, siis se nyt päätettiin, että otetaan nyt se siihen ensimmäiseksi tavoitteeksi. Koska se pitää aina miettiä vähän myös tuota hintapolitiikkaakin siinä, että lähdet sä tuonne Floridaan, menet tyyliin paria viikkoa ennen sinne. Ja tosi kalliit lentoliput ja majoitukset sieltä ja niin poispäin, niin se on taas tuhansia euroja se reissu versus, että menet se jonnekin Romaniaan, minne lennot ei mitään älyttömiä maksa, niin ehkä se on fiksumpi sinne ja sitten katsotaan nyt vähän, että toki jos se kunto näyttää ihan paskalta, niin ei mun mikään pakko sinne mennä sinne Romaniaan, että mä voin siirtää sitä pikkusen siitä vähän eteenpäin, mutta se Romania ja sitten Itävalta olisi joulukuun puolivälissä. Joo. Ne oli tarkoitus. Miten te, kun te tiedätte noista kisoista kumminkin enemmän ja seuraatte ja tälleen näin, niin onko Havajilla ikinä ollut mitään Joo, kisoja? Joo, Sean Rain kisa itse asiassa on. Mä katsoin sitä, että se olisi hyvä niin ajankohdallisesti, että sinne voisi vaikka lähteäkin. Joo. Vittu mikä reissu! Timo rupeaa sponssaan, lähdetään Havaille, tehdään siitä semmoinen kisadiettimatka. Itse asiassa, jos puhutaan teoreettisesti, ei nyt tähän kuulostaa tyhmälle, mutta siis jos mä olisin oikeasti varakas, niin kuin tosi varakas, niin mä halusin sponsoroida ihmisiä, niin kuin yksilöitä, kehonrakentajia ja niin kuin kyllä mulla olisi semmoinen fiilis, että sanotaan vaikka, että mulla olisi vaikka 1 000 000 euroa, tiedätkö, niin kuin, joka ei vielä semmoinen niin kuin loputon määrä rahaa ja senkin sä pystyt kustaa. Mutta mä haluaisin antaa jotenkin ja sijoittaa sitä semmoista niin kuin urheilijaan ja toisen auttaa toisen ihmisen unelmassa, tiedättekö te? Niin kuin semmoinen, joka ansaitsee mun mielestä sen, niin se, joka omistautuu ja semmoinen, joka ehkä saattaa olla, en mä sano, vähän varasempi tai, mutta semmoinen, tiedätkö, että sä havaitset, että tota kaveri, kun vähän tsemppaisi vähän hierossa olkapäitä ja antaa sille yhden läiskäsyn perseelle vähän vauhdiksi tohon, niin se niin kuin ansaitsisi sen ja sitä mä varmasti tekisin. Ja yksi, mikä olisi toki kiva, olisi joskus 20 vuoden päästä vaikka, mutta järjestää omat kehonrakennuskilpailut. Ja ne olisi vähän sille tavallaan melkein nolla profiitilla, jos mä sellaisen tekisin, että niille kilpailijoille annettaisiin tosi paljon palkintoa, tiedät sä, rahaa. Niin kun, että se ei välttämättä tarvitsisi maksaa mitään niin kun, siis kilpailumaksuja sun muuta, vaan tervetuloa, vetäkää vitukova show, meillä on vaikka tuommoinen overall-palkinto ja pienet rahapalkinnot ja lisäravidepalkinnot tai mitä ikinä teet. Niin silleen, että kunnolla, niin että se on niin kuin, wow, tässä on jotain irti, niin kuin Pekkakin sanoi, että maksaa aika paljon. Mekin mennään, mä lähden jossain ylihuomenna Rio de Janeiroon kisaamaan viikonloppuun kilpailu. Tänään on
onko tänään tiistai? Joo, eikö niin? Joo. Niin kisat on lauantaina, niin me tehtiin tämä päätös tosi yllättäen, koska mun piti saada qualificationi semmoiseen isoon kisaan. Niin tota, me otettiin lennot, Airbnbit, kisalisenssit, värit, niin kyllä toikin reissu on niin kuin vähintään 500 euroa. Niin kuin, okei, muijan lentoliput myöskin, koska hän tulee mulle huoltajaksi näin edestakaisin. Mutta kyllä se on niin kuin varmaan jopa enemmän, lähemmäs varmaan 1000 euroa kaiken kaikkiaan. Niin kuin, et ei se ole ilmaista, ja me maksetaan siitä, että me saadaan nousta lavalle, ja mitä me sitten saadaan, niin, kuin, niin no, saadaan olla minuutti sieltä, 2 minuuttia siellä lavalla, 3 minuuttia lavalla, ja me maksetaan siitä nopeasti 100 euroja, ja ei me siitä niin kuin saada mitään sellaista tavallaan hyötyä, jos puhutaan. Ehkä sä voit saada vähän somenäkyvyyttä, tai joku, sä ehkä saatat vähän todistaa sitä, kuka sä oot niin kuin valmentajana tai kilpailijana, saattaa ehkä auttaa sun bisneksessä, jos sä semmoista hommaa teet, mutta muutenhan se, niin kuin, tää on tosi omakustanteista hommaa, et, ei tää, eikä tää halpaa todellakaan, tää ei todellakaan halpa harrastus. No, mietitään just toi, että tuohon kuulisi niin kuin 500 euroa, no eihän toi maksa sen enempää, kun lähdet Suomessa jonnekin SM-karsintaan, no ei tätä nyt ollakaan SM-karsintoja, mutta tyylin tälle, mutta onhan se paikallisille sillä Brasiliassa, jos miettii, että nekin lähtee siellä, niin 500 euroa, niin paljonko se siellä on? Paljonko siellä keskimääräinen kuukausipalkka siellä Brasiliassa on? No ei on? Ole edes 500 euroa. Niin, niin siis, se eikä se ole paha, niin, koska mullahan on lennot, että nehän saattaisi ottaa jonkun, saattaisi mennä bussilla vaikka pari päivää reissä ja tälle, no niin, tai tiedätkö, jollain tuolla siellä. Mutta se, mitä nämäkin sanoo, tiedätkö, nämä brassit, niin ei niillä ole varaa kisaa montaa kisaa, kun mä menen nyt 3-4 kisaa varmaan tällä kaudella läpi, niin se kisa maksu, että sä saat, vaikka sanotaan, että sulla on lisenssi ostettu jo, niin kuin NPC tai IFBB tai mitä ikin liitto jonka, niin sanotaan, että sulla se maksettu. Ja sanotaan, että se on sun kotikisa, että se on sun naapurissa, että sun ei tarvi reissaa, sun ei tarvi ottaa Airbnb-juttuja, ei tarvi maksaa lisenssejä. Ja sanotaan vielä, että sulla on luonnostaan niin tumma iho, että sun tarvitsisi ottaa väriä. Niin se kisalisenssi, tai se kilpailumaksu saattaa olla 60-80 euroa, joka saattaa olla niin kuin, no mietitään, sä voit kertoa sen aika lailla 5:llä, että se vastaa niin kuin suomalaisen ihmisen kustannusta. Niin se on se, etkä nyt se 300-400 EG maksaa tavallaan sulle se, koska täällä se niin kuin palkkataso on niin paljon huomattavasti pienempi. Niin nämäkin sanoo nämä brassit, että ei niillä ole varaa lähteä kisaa, että ne vetää itsensä kuntoon ja ne saa se 2-3 minuuttia lavakokemusta. Ja ei niin kuin, että hyvähän se mulla on, koska mä pystyn taloudellisesti enemmän kisailla ja tälleen, että se on sillä lailla kivempi homma. Kyllä. Hei, tohon väliin pakko muuten onnitellaan mun jutajatukka, niin sä toiset, kun sä tulit sille. Joo. Joo. Hei, ihan sillä lailla kiva. Meillä tulee V-logimateriaalia tosi paljon kisasta, ja se on sillä lailla siistiä, että tuota näkemään niin kuin ihan tosissaan, mitä se on kisoihin valmistautuminen viikko ennen, nesteytykset, tankkaukset, reissaamiset, värien laitto, kun ollaan alasti, millainen se backerimeininki siellä on, kaikki ne fiilikset, kaikki tämä tulee näkymään siinä velokissa, mutta mä diettasin 5 viikkoa noihin kisoihin. Yleensä voidaan puhua niin kuin 5 kuukauden valmistautumisesta. Mä olin vaan sillä tavalla, että kun meillä meni, meidän asuntokaupat meni vähän niin kuin ohi pankin takia, ja me oltiin löydetty semmoinen kiva kämppä, ja mä olin siellä, että voi vittu, no mitä mä nyt teen? Sitten mä olin vaan sillä, että onkohan tuossa jotain kilpailua, se mä vaan kattelin, no 5 viikon päästä tois. Sitten mä olin silleen, että no, mä oon aika hyvässä sellaisessa kesäkondiksessa, että no, mitä jos mä laitan dietin päälle, niin mihinkään kuntoon mä voin päästä kuukaudessa. Se oli enemmänkin semmoinen niin kuin haaste itselle, että mä ajattelin, jos mä oon hyvässä kunnossa, en mä mene sinne, ei se, että mä pääsin ainakin alle sen paras prosenttiin. Mutta sitten se näytti kuukauden jälkeen, että ei, kyllä tämä voisi mennä jo sillä tavalla, että mä en ole missään supersäikunnossa, mutta 5 viikon prepille, niin mä olin kyllä ihan hyvässä hapessa ja kaikki meni, niin kuin, suunnitelmien mukaisesti siinä, että ei tullut mitään ongelmia reissujen kanssa tai checkingien kanssa. Ainut mistä tuli ongelma oli ne vitun lävistykset, että niistä mua sitten sakotettiin pisteissä, kun se ei saa olla lävistyksiä. Sitten kun en mä saanut sitä vitun lävistyksiä irti sen backerin, mä näytin ja ne yritettiin vittu kaivaa, ne oli jumissa, niin me oltiin vaan silleen, mitä vittua mä tässä voin tehdä näille, että aika jännä, että ne niistä rupesi siellä sitten. Joo, siis se ei mulle ole mistä korviksista tai muista ikinä. Oikeesti? Ei, siis vaikka mä unohin, oliko se joku, mikäpä kisa olikaan. Olisiko se ollut toi Unkarin kisa vai mikä se oli? Mä unohin ne korvaan.
Tanskan mä taisin ne ottaa jo pois muutenkin, niin, mutta ei ne siellä mitään sanoneet. Okei, mä kävin kaksi sarjaa, niin ekaa sarjaa mä, ne sanoi mulle, että sä et sä pitänyt. Mä sanoin nyt pois. Mä sanoin, että fuck it, mä menen kuitenkin. Ei ne varmaan edes näe niitä. Ja yritettiin laittaa kisaväriin niiden päälle, mutta he sen tarrannut noihin lävereihin yhtään. Mä menin sinne ja otin kakkoseksi. Ja sit tuli se sen liiton osavaltion presidentti. Tuli sanomaan mulle, että me ei päästä sua lavalle enää, jos sä menet niin kuin... Sulla on lävistykset, että sä et enää saa mennä tuonne. Meillä on säännöt ja niitä pitää noudattaa. Ja sitten mä sanoin, että mä en saa näitä pois, mitä vittua mä voin tehdä. Niin sitten oli siellä, että no joo, mä kerroinkin tässä viime podcastissa, mutta mä olin siellä, että ne sanoi mulle, että ja se presidentti oli siellä, no hei, hän tulee laittaa mulle teipit siihen päälle, ihonväriset teipit, tiedät sä. Mutta eihän ne pysynyt siinä vittu värit päällä, sun muuten hän singahti saman. Se oli ihan kuin joku A4-sta yrittäisit laittaa tuohon päälle, ei se siinä pystynyt ollenkaan. Nehän pongatti ne teipit saman, kun mä menin lavalle, ne tippui vaan siihen maahan, mä sen, no niin, sillä lailla. Mutta nyt eilen... Me vaihdettiin näihin renkaisiin, niin nämä saa helposti pois, ja tämän nenäläverin mä voin kääntää tuonne sisäänpäin, että sitä ei näe. Ja me otetaan näistä backerilla pois, ja sitten kison jälkeen koitetaan laittaa ne takaisin, että ne reit mene umpeen. Niin oliko tuo... hirveä duuni saada ne, kun sä puhuit silloin aikaisemmin, kun otettiin podcastin, kun sä sanoit, että sä et meinannut saada kirveelläkään veken noita sun niitä toisia lävereitä. Joo, siis ei me saatu itse, mä itse asiassa... Yksi lävistäjä tuli meille kotiin, mä sanoin, mä maksan sulle, mä jaksan reissaa toiselle puolelle tätä saarta, tiedät sä, johonkin lävistysliikkeeseen. Mä olin niin väsynyt dietille, mä jaksan lähteä himasta mihinkään, niin eilen illalla tuli toi äijä, ja kyllä sekin työkalulla sit joutui väännellä ja käännellä noita, että oli mennyt niin juntturaa. Ja sit saatiin vaihdettua noin näihin nykyisiin. Mä tykkään näistä lävistyksistä, vaikka nämä nyt ehkä vähän jonnet jonkun mielestä, mutta mä tykkään näistä, ja on se aika riesa, kun sä otat sen lävistyksen, se ei se ole kiva kokemus, ja sitten se alkuhoitoprosessi on vähän semmoinen, tiedätkö, kun puhistaa sitä tälle, se on arka. Niin sitten kun sulla on lävistys, sä et halua heti vaan, niin kuin, no fuck it, otetaan pois se. Niin kuin, että se on vähän niin kuin se, sen kun sä saat siihen, niin sä haluat pitää siitä. Ja ne, tiedätkö, ehkä mulla on semmoinen 30 kriisi tässä, että mä näytän vähän nuoremmalle kuin on lävistykset, ja ei ole partaa enkä, ollenkaan. Enkä mä tiedä, ei toi mun mielestä, niin kuin, mulla itsellään mä oon ollut aikaisemmin kaikki läväreitä, niin kuin kohtaa siis sille kukin tyylillä, mutta itselleen on niin kuin, muista silloin aikanaan, kun oli, että emme ikinä ota korviksiinkaan mitään korvia ja tälleen, mutta nykyään mulla on sanonut, niin kuin Mimmi on sanonut, ja sitten mä muistan joku muukin sanoi, että ota nenäkoru tuohon. Nyt kun mä katsoin tuon Rich Bianan viimeistä, joku Final Season, mikä tehtiin joku dokkari siitä joku pari kuukautta sitten, niin jostain se vanhoista niin semmoisista julkaiset, mattomista niin kuin viisosaisesta jostain sarjasta tehtiin semmoinen kokonainen pätkä, mikä kestää 55 minuuttia. Se näyttää jotain eri treeniliikkeet, se on aika freshis kunnossa siinä. Niin siinä silloin oli molemmilla puolilla täällä näin vitun makeet, semmoiset pienet ja nenäkorut. Mä olin siinä, mä katsoin, että hei vittu, pitäisikö muuta tehdä ottaa? Mut hei, vielä palatakseen siihen kisaan, tuolla, miten ne kisalavalla noita määrittelee, että saako sillä olla niittejä ja muita, niin se, että olihan tuossa vastannut joku kisakuva, kun sillä oli myssy päässä siellä joku afrokaveri, afrotukka, niin sillä oli pipoa päässä sillä lavalla. Mitä vittua? Ja nämä oli pro qualifierit, kun ne oli vielä. Niin. No sit mäkin on sillä tavalla, että et bikinissä niillä saa sit olla vittu kunnon jättiläis, no korut sun muut. Niin kuin, että mitä tämä nyt, sit, varsinkin jos on kyseessä kehonrakennus, se ei ole edes fitnesslaji, se ei ole men's physique tai mikä tällä, vaan se on nyt, että kuka on saatana isoin rumin. Niin vittu, jos sä oot saatana, millään tavalla. Jos sä oot härkä, jolla on saatana sonni, jolla on semmoinen, että sä nenärengas, niin vittu, anna sen roikkuu siinä saatana. Kyllä, se on vaan osa sun identiteettiä tietyllä tapaa, osa sun luukkia. Niin, no, se voi olla tatuointi siinä. Niin, sulla voisi olla tatuointi siinä kun paljon. Niin kuin, että sekin on se, että sitten kun mulla on vielä sellaiset ihan pienet pisteet, niin se oli vähän se, että ja silloin kun ne sanoi mulle, että meillä onkin vaan repes, kun ne sanoi mulle, että sä et sä ottanut lävistyksiä, mä sanoin, että lähdetään vittuun tätä, en mä skipataan kissata, mä olin ihan samanen. Onneksi meillä on puhunut järkevää. Onko tämä paikka, minne sä nyt meet kisaamaan, niin onko tämä nyt niinku, onko tämä se mesta, missä on se patsaski? Kyllä. Se, joo. Ai vittu, että makea, kun sulla olisi, tiedätkö, se
olisi erikseen kuvaaja, mikä kuvaisi semmoiselle, mikä se on, dronella. Joo. Tulisi ihan helvetin makeat kontentti. No pitäisi katsoa, otetaanko meillä on drone, mutta katsotaan, otetaanko sitä tonne reissulle mukaan. V-logi tulee tästäkin matkasta, että tota... Joo. Laitan tonne meidän ryhmään pistin, niin siinä näette se. Että kyllä mun mielestä toi on aika... No. Miekin lataa sitten tommosen lähtsän sinne, kun hiukset karisee pois. Mä lippis päässä tonne. Mitä vittua? Two bros. Two bros. Joo. Nää Two Brosin kisat. Ei ne oo kato niin just, se kohan on. Siinä on päässyt kääriäkin keskellä vittu. Ai perkele. Mutta joo, nyt tota, mä oon ehkä sit sen takia saatanut tässä podcastissa vähän väsynyt. Mä vedän tässä pari päivää ketoosilla, koitan tiputtaa tuota nestettä vähän. Mulla on vähän eri tota, viimeistelystrategia tähän, niin tota, syön kananmunia tässä justiinsa sitten. Niin. Tota, vähän väsyttää. Tulee pudi oikein kunnolla tuolta jonkun kämpästä. Ai teille kämppää tulee? Joo, tulee joku vetäytyy kunnon bajari tuolla. Haisee oikein tähän. Tulee kameran läpi siellä. Joo, tästä tulee. Niin. Mäkin rupesin haistelemaan, mutta hei haise. Kaikki V-login podcastin kuuntelijat kysyvät, miten tuo Timo Kandabis saa tästä YouTube-videosta läpi? Kyllä. Mutta joo, hei, sä aloitat vissiin auton myyntiin vihoja viime. Ei, on se ollut myynnissä, mutta se on vaan mennyt myydyksi. Mä tipuin hintaa siitä. Haluatteko tuon nähdä sen? Mä näytän sen teille. Heti tuli tämmönen, ostakkaa Timolta se auto pois, niin Timo sponssaa mulle Hawaiin kisareissa. Nyt jos se menee kaupaksi, niin ai että. Mä lupaan, että jos jonkun podcastin kuuntelija ostaa tän, niin tota, saa vuoden valmennuksen kaupan päälle. Näettekö te mun ruudun hyvin? Joo, kyllä. Mä voin sanoa sen, että mä ostin tämän auton silloin, mun piti saada uusi auto, koska se mun vanha auto jäi jumiin lumihankeen koko ajan, kun se on takavetoinen etupainotteinen, mutta mä halusin luksusauton, semmoisen, että siinä autossa on kiva olla ja ajaa, mutta mä en halunnut huomioon sillä tavalla, että tämä on aika mienon näköinen sille ulkopuolisesti, se ei ole semmoinen kuin urheiluauto, kattokaa täältä tulla, vaan mä halusin olla musta mieto, mutta sieltä sisältä tämä on niin luksus, tiedätkö, että kaikki nahkaa ja hierovat penkit, tiedät sä, edessä ja takana, kaikki vitun lelut, mitä voi vaan olla, tuplaikkunat, ei kuulu vittu möly läpi, sä voit ajaa 160 tällä, se tuntuu, että sä oot 80, tiedät sä, ja kaikki on niin smoothia. Sähän myyt sen nyt tässä näin, kun sä pidät kunnon myyntiä. Joo. Seuraavaksi tulee ilmoitus seuraavassa jaksossa. Vittu, joku katsoja osti sen muuta. Jos joku podcastin kuunteli ostaa, mä lupaan antaa vuoden HC-valmennuksen kaupan päälle. Mutta tässä on siis luksusauto, 6 litrana V12 tuplaturvalla, 560 hevosvoimaa. Tästä ei enää ajokokemus parannu, mä voin sanoa sen, että tota... Sitten kun on jarruremontin aika, niin... Katsotaan kukkaroa vai katsotaanko, onko tuohon miten kalliita ylipäätään? Tarvitiko sun huoltaa tuota minkä verran? No Bentleyhän huoltaa jonkin verran näitä itsestä. Joka vuosi tulee semmoinen kutsu ilmaiseen huoltoon. Mutta tota, ei ole ollut mulla vielä kalliita remontteja. Että tota, ja tämä on justiinsa katsastettu sit myöskin just tällä viikolla. Kiitos, siisti. On se, mutta siis mä rakastun tuohon. Mä sain tavallaan itselleni kokea sen, että millaista on omistaa unelmien auto. Tosi kiva lelu, niin kuin, että jos vähänkin tykkää autoista, niin ei se tosta enää paremmaksi muutu. Vaikka kuinka paljon sä laitat rahaa, niin se itse ajokokemus ei tosta enää paremmaksi, että se muuta. Että saatat saada jotain juttuja sinne lisää, mutta se miltä se tuntuu ajaa tuollaisella autossa. Siis tiedätkö, mä muistan, kun mä ajoin ekalla kerralla, mä olin vaan silleen, että ei jumalauta, voiko auton ajaminen tuntua tältä, että se oli niin kuin ihan next level. Mulla oli kuitenkin kiva auto sitä ennenkin vielä, mutta joo, tiputin hintaan. Milloin olet viimeksi,
Milloin olet viimeksi ajanut autolla? Kaksi ja puoli vuotta sitten. Meillä on siis ollut autoi lainassa, ollaan vuokrattu autoi, mutta Mellu on aina ajanut. Et mä en ole ollut ajokunnossa ja ikinä. Ei yllätä. Sä joudut kohta käymään ajokortin uudestaan, jos... Itse asiassa me joudutaan vissiin täällä Brasiliassa käydä joku Brasilia-ajojuttu läpi mahdollisesti, mutta toi on itse asiassa yksi juttukin, että meidän pitäisi ostaa nytten auto, mutta me käytiin tuossa autokaupoilla ja täällä on vähän paskasti sillä, että meidän tiedoilla, vaikka meillä on firma, tämä brasilialainen firma ja siellä on hyvät tulot ja näin, niin ne autolainat on ihan syöpää täällä, koska tämän Bentleyn mä saan silloin niin kuin, vittu, paljon tätä kananmunaa saatana, kun mä puhun, mutta tämän Bentleyn mä saan niin kuin, ei nyt nollakorolla, mutta niin kuin 0,99 korolla laina, niin se oli siellä niin kuin hyvä diili. Mutta täällä, tiedätkö, jos saatat vaikka 30 tonnin auton osamaksulla, niin se loppuhinta tulee 60 tonnia. Niin kuin, se on ihan, että me joudutaan ostamaan niin kuin joku, me ostetaan joku kauppakassi auto, tiedätkö, semmoinen, että no vittu, joku vittu Fiat Punto nyt vaan ihan aluksi, me päästään niin liikenteeseen. Eikö siellä ole niitä Isuzuja sielläkin aika paljon? On joo, on täällä kaiken näköistä, mutta joku tommoinen halpa auto pitäisi nyt ottaa. Me itse asiassa saa onnitella, ollaan tehty nyt talokaupat. Ei ole vielä nimiä paperissa, mutta kättä päälle ollaan tehty nyt niin kuin kauppiaan kanssa ja aika hiton hyvä tsäikä kävi sillain, että meidän ei tarvinnut ottaa pankkilainaa, vaan tämän maan myyjä antaa meille niin kuin osamaksulla sen, koska se on niin, me maksetaan 10% siitä summasta niin kuin kerralla pois ja loput 90% me maksetaan 3,5 vuodessa veke sitten, ja sitten se on niin kerralla maksettu. Mutta siitä tuli ihan pieni, siis mä sanotaan, että me maksetaan ehkä 3-4 tuhatta euroa kaiken kaikkiaan niin korkoa tästä niin kuin, tavallaan lainasta, ja talo maakaupoissa, niin se ei ole mitään, niin kuin, jos vertaisi vaikka ottaisi pankista. Niin, kuin, niin me saatiin eilen, niin kuin, tehtiin diili, sovittiin niin kuin, hinnat ja piirrettiin läntit, että mistä menee meidän maa, ja 2-3 kuukauden päästä sitten varmaan muutetaan omalle maatilalle. Siellä tulee olemaan banaanipuita ja appelsinipuita, omat kanat. Tiedätkö, otat sieltä 10 kananmunaa aamulla omasta kanalasta ja sitten sieltä pari banaania ja kaikkea. Oi vitsi, kun on makeeta. Omat vedet maasta, sähkö, aurinkopaneelit kattolle, niin omat sähköt. Ja... Eikö sillä ole siis sähköverkkoa, ei tule siihen? Tulee. Siis tulee ja on tosi halpakin, mutta siis mä vaan jotenkin halusin olla sen tosi omavaran, että kaikki, tiedätkö, tulee vähän semmoista, niin kuin, tiedätkö, oma saali pitää rakennuttaa sinne ja sitten toki pitää, sen takia me ei voida ottaa hirveän kallista autojuttua, koska me joudutaan ostaa kaikki telkkarit ja huonekalut ja rakennuttaa salirakennus siihen ja sun muuta. Tässä on niin kuin aika paljon. Meinaisit sä noin nykyiset salilaitteet sinne? Juu. Joo, niin mä mietin. Se on ihan... Mutta siellä on jo semmoinen itseämme mökkisalille, sinne pitää vaan rakennuttaa, se on niin kuin katos, iso katos, niin sinne vaan heitetään seinät ja betonilattia sit siihen ja sähköt sinne, niin sitten on se salirakennuskin valmis. Siellä on semmoinen tosi pieni mökki, siis ehkä 44-neliöinen talo, semmoinen mini talo, mutta aloitetaan siitä ja sitten voi rakennuttaa. Me rakennutetaan toimistot, omat toimistorakennukset sinne sitten ja meillä on työt tuolla ja sali tuossa ja tuossa meidän pieni kotimökki ja sitä voi laajentaa sitten. Ja sitten tulee linnuille oma ulkoilualue ja kaikkea kivaa olla. Pääsee lähteä rakentelemaan semmoista niin kuin omaa paikkaa pikkuhiljaa tässä. Et me ollaan niin kuin tosi fiiliksissä. Nyt kisaillaan ja nautitaan tästä kisahommasta ja sitten kisakauden jälkeen muutetaan tuonne. Et siistii. Pikkusen auttoi tuommoista kuunnella täältä Suomesta, niin kuin ihan oikeasti. Tuo on kyllä siisti. Siisti idea. Joo, no, ollaan innoissaita. Ja sitten siinä on silloin kiva, että me asutaan niin kuin täällä Florianopoliksessa. Tästä menee about 2 tuntia, vähän riippuen liikenteestä, 1,5 tuntia, 2 tuntia, tuonne Balneari-Camboriú, jossa on sitten toi kehorakennuksen yksi mekka, täällä niin kuin brasilialainen kehorakennuksen mekka. Ja mä oon sinne ihan VIP-jäsen, niin kuin me tuotiin Dorian Yates sinne ja ollaan autettu niitä paljon.
niin se meidän farmi on just puolessa välissä näitä kahta kaupunkia. Että me päästään 3 vartissa kumpaan tahansa näkee kavereita, kun meillä on kavereita molemmissa, niin voi lähteä käymään siellä mekassa vaan nopeasti päiväreenillä halutessa. Niin sijainnilla se on ihan täydellinen. Ja ollaan tosi innoissaan tuosta prosessista. Ei kun onnea. Kiitos, kiitos. Kyllä. Sitä tarvitsette. Joo. No, miten se on Pekalla reinit lähtenyt, kun sä tulit lomareissulta ja joo, nyt on lähtenyt sitten, onks niinku lähtenyt kuntoon turpoamaan heti? Sulla on vähän lomailua, no, semmoista vapailua siinä tavallaan niinku kevennystä. Joo. No nyt päin tuossa melkein 2 viikkoa ihan siis saliltakin semmoista taukoa. Kävin mä 2 reeniä viikkoa sillä heilumassa ja vähän vaan pakko oli, että nyt sitten tästä viikosta eteenpäin, niin se on all in. Ihan, on se ainakin se lähtökunto nyt vähän parempi kuin mitä se oli viime vuonna. Tai siis silleen, että on sitä lihasta jonkun verran sinne nyt saanut. Ja jännä nähdään nyt, miten se tuo kroppa reagoi sitten pitkin kesä. On tässä nyt aikaa ainakin, että miettii kesäkuu, heinä, elo, syys, lokaa. Marras, niin on tässä katoa 5 kuukautta. Niin tätä me ihmiset sanoo, että yleensä prepataan 5 kuukautta eikä 5 viikkoakin. Niin. Tolleen se loppuun niin sulla on hyvä. Joo, ja nythän se vaan on fakta, että se on oltava sitten kireä, oikeasti kireä se. Mut nyt on ensimmäinen kerta, kun mä saan mennä sinne ilman sitä painorajaa tuijotusta. Että, ei kun mä varmaan ton vaan, niin heitä roskiin, en kato kertaakaan dietillä sitä painoa. En mäkään ole kattonut yhtään nyt. Siis kun ei mitään sitä seuraa, niin peilistä näkee ja sitten kuitenkin mä käyn tuolla Arin luona tsekillä sitten aika useasti varmaan tämän kesän aikana, niin siinähän sen näkee ja totta kai siis kuntokuvat ja muut, niin niistä nyt saa sen käsityksen, missä mennään. Mutta kyllä se vaan näin on, että etenkin tuolla klassikysiikissä, niin se pitää olla se kunto siis. Vaikka se olisi vähän tyhjempi, vaikka se olisi mitään, mutta kunhan se on kireä ja kuiva. Ja sitten sulla vielä sattuu olemaan se malli, niin sillä tuntuu pärjäävän kuitenkin aika hyvin. Toki mulla tämä pituus nyt tekee siinä se omaan, että kun on ollut paljon sitä puhetta, että klassikissa etenkin niin pitkät tyypit on niitä, ketkä pärjää. No, mä niin, tossa, en mä sano, että pärjää, mä sanon, mutta se pituus ei ole niin iso haitta kuin esimerkiksi kehorakennuksessa, että kehorakennuksessa on tosi pitkä. Herra Jumala, kattokaa Jumalan vitulautaa. Kultaketjut, rintalihakset ja kunnon pukin parta on se sonni saatana. Rintakarvat ja voi hyvä. Jumala mies, aatella. Naama punaisena hikiotaan. Mistä me tuli? Se on 37 minuuttia pumpannut haavista tuolla lähetystä. Mistä me puhutaan? Kisapreppaamisesta ja kisoista ja Pekan ensimmäisestä tulevasta pro-kilpailusta. Pekan ensimmäisestä tulemisesta. Sehän voisi olla hienompi keskustelu. Mites Allanilla sä olit reissu? Oliko se great? Turkissa. Mä olin tuolta Turkissa, Sidessä. Joo, miten meni? Kävitkö hiuksia? Mitä? Menikö hiuksia? Kävitkö hiuksia hakemassa? Se on ihan hassu homma, kun ne valuu alaspäin koko ajan. Oli mukava reissu, tykkäsin. Oli ensimmäistä kertaa elämässäni yksi reissu. Se on ihan hauska kokemus. Mä suosittelen kun jokaisen käydä joskus yksi reissussa. Että se, niin... Mutta mä huomasin, että just ne hetket, mitä mä ajattelinkin, että on vähän kummallisia. On siis reissunut. No ei, mutta mä hakeuduin tällaiseen tilanteeseen, että mä olin esimerkiksi merellä katsomassa auringonlaskua. Se olisi ollut ihan makea jakaa jonkun kanssa. Mutta ihan hyvin mä pärjäsin. Se on siis sellaisia juttuja, mitkä tulee itsellä sellainen olo, että hei, kato, eikö se ole makea? Niin sitten sä olit yksin siinä, se oli vähän. Mutta kokemus kyllä. Joo, kun mä oon reissannut yksin, niin se on ollut sillä kiva, että
on voinut mennä just oman fiiliksen mukaan, syö silloin kun haluaa, mennään tonne jos mä haluan, ei tarvitse kysyä, että hei, tekisikö sulla mieli, tai sille, että menin vaan niin sinkoille, ja mä aina päädyin tosi outoihin tilanteisiin ja tapasin outoihin ihmisiin. Mutta sitten oli ne hetket just, mistä Allan puhui, niin kuin, että sä olit niin kuin yksin syömässä, ja sitten oli sellainen, no mä en jaksa räplää puhelinta tässä, kun mä syön, ja sitten oli vaan sellainen, no mihin mun kuuluu katto? Niin kuin kun mä syön tätä ruokaa, niin kuin, että en mä näytä oudolle. Niin kuin, tämmöisiä hetkiä oli. Mut sitten taas toivolta, niin kuin, se on aina tietysti, että minkälaisen ihmisen kanssa matkustaa. Et jos teillä on niin kuin samat mielenkiinnon kohteet ja sellaiset samanlaiset tekemiset, niin silloinhan se on tosi kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Tällä reissulla niin en mä tehnyt mitään muuta kuin heräsin, söin, otin aurinkoa, podasin. Kuulostaa hyvälle. Se oli ihan... Sä olit viikon. Mä olin viikon veke jo ja mä treenasin joka päivä ja tuli käveltyä siellä niin kuin tosi paljon tietysti joka päivä ja näin poispäin. Niin toi lataamo, se latautui tosi hyvin. Ja siellä oli silleen all king. Siihen hotelliin mä otin sellaisen all inclusive, mulla oli ensimmäistä kertaa sellaisessa, niin siellä sai sapuskaa vielä kello 24. Eli ei ollut sellaisia oikeasti, sä aina mennä johonkin ruokailuun tai johonkin välipalaan tai ihan mihin tahansa. Alkoholikin oli tietysti ilmasta, mä otin ehkä kaksi, mutta mä ei ollut mun juttu. Olette tosi hiljaisia. Mä just mietin ihan samaa, että kaikkella hiljaa. Mä katon valta sun kuntakehtiin, se heijastaa joo. Silmiin. Joo, okay. Herra justi. Mulla alkaa painaa vähän dietti, niin mä aloin olla vähän sillä... Mä ajattelin, mä aloittelin sitä tuolla reissussa, siis sillä diettiä, että mä liikuin enemmän, vaikka mä söin ihan kivasti. Mä kirrasin ihan hyvin siellä. Nyt mä koitan tähän jatkaa tähän vielä ehkä tuollainen 7 viikkoa, jos vielä jaksaisi. Eikä vaikuta yhtään tuo helle tai semmoinen. Oliko sillä, onhan sillä kuuma tähän aikaan vuodesta? On joo. Ja no. Jotenkin kun, aina kun itse lähtee jonnekin tuonne etelä, vaikka sinä söisit ensimmäiset päivät silleen, että tosi siististi ja kliinisti, niin se lähtee samaan tien sen nesten kerääntymiseen. Tulee ihan niin kuin jäätävän läskiolo siellä. No, siis se on erittäin. Joo, se on jännä. Osalla se tekee, se on niin iso shokki tavallaan se lämpö, no mutta esim. Taimaakin, niin sinne meni, niin se kuntui, että vitsi, tämä on ihan siisti rattakunta semmoinen. Sitten kun olit siellä pari päivää yrittänyt vähän syödä silleen, että ei nyt kehtaa heti pilata sitä, niin vaikka kuinka söit puhtaasti ja yritit hyvin, niin voi hyvä ihme, kun se lähti kerääntymään sitten semmoinen neste ja no, ihan samaa. Että... Mä söin aina ihan sitä paikallista, mitä siellä hotellilla oli, eli mitä siellä oli, ja mä söin jälkkäritkin sieltä. Tiedätkö, jos tekisi mieli ottaa kakupala jälkkäriksi, niin mä otin, ei ollut sille mitään, mutta tiedätkö, mä kirrasin koko sen reissun. Eli kun mä menin sinne, niin mä olin paskemmassa kunnossa, mutta kun mä lähdin sieltä, niin mä olin paljon paremmassa kunnossa. Mulla se teki se, että se paino laskee. Sun kaikki... Sano vaan Pekka, mitä niin, että paino yleensä laskee itse, se aina tulee tuolla reissussa, kun ei tule syötyä samaan verran mitä täällä, mutta kunto huononee aina, vaikka se paino laskee, mutta niin. Kyllä, tulee otettua paljon, kun tietysti en ihan teille jokaiselle ikävä kyllä lähettänyt kaikkea kuvamateriaalia, mitä sieltä oli, mutta kyllähän siellä mentiin kikkelipaljana ihan kivasti ja ihan jeppis. Mä laitoin Maikille viestiä sieltä kondissa. Kondiksesta otin kuvia oli alasti siellä, niin kyllä sellaisia viittinyt laittaa kuitenkaan ihan tuohon julkiseksi asti. Vittu, mä löydän syyttä. Mä kattelin noin, että seuraili sun sitä reissukuvia, kun sä laitoit ja tälleen näin. Mä piti kysyä sulta, kun sä sanoit jossain postauksessa, että ei pysty silloin, kun kävi, kun sä teit sen dipissä, otti silloin ohrasesti, että ei enää pystynyt reenaan rintaa, että sen jälkeen ei ole pystynyt reenaan. Kun mä katsoin, että vittu toi sun rinta-akseli, se on kyllä aika... hulppeen näköinen silti, että miten sä reenaat, kun mulla esimerkiksi, mulla on nytte, mulla on semmoinen, että mä en meinaa pystyä reenaan rintaa kunnolla, sen takia, että mulla tuolla karnivoren ruokavalilla, mulla otti mun vasen olkapää, siis se on joskus 18-20-vuotiaana niin mennyt pystäreissä naksahtanut aika lailla, mutta mä sain kuntoutettua sitä, mutta nyt niin kuin tuolla ruokavaliolla, niin tää alkoi tää olkapää raksuu, poksuu, kaikkea, ja sen jälkeen mä siirryin takas hiilareille ja oon nyt niin kuin nesteyttänyt, ottanut vähän massaa nyt tässä näin,
kun ei niinku, vittu ei mennyt pysty rinta-areenaan ollenkaan, tai mitä tahansa hauiksenkin tekeminen sattui mua tänne olkapään ja rintalihaksen seutuun. Mutta tiedätkö, että jos mä edes rupesin puhumaan siitä, miten mä reenaan mun rintalihakseen, niin te nauraisitte. Ja toiseksi, jos mä lähdettäisiin tuolla treenaan, niin sä katsoisit huulipartia. Ei vittu, oot sä nyt ihan tosissaan. Men kotiin. Siis oikeasti... mun täytyy sanoa, että kaikki respect äijälle, vittu kun katsoo, sulla on kyllä oikeasti helvetin hieno kunnossa. No se on ehkä jotain jäänteitä sitten jostain, mutta se, ei, se, siis se on, mä teen eri kulmista vaijerilla. Ja ne painot on ihan sairaan pienet, koska siis, no tämä vasemmika on leikattu, niin tämähän on siinä kontekstissa, että tällä nyt voisi niinku tehdäkin jotain, mutta tuo oikea, mikä ei ole leikattu, niin sen jopa niinku näkee, että se on, tossa, se on ihan ohuesti vaan niinku kiinni, että kun laitetaan käsi silleen, että sulla on niinku tämä osa, niinku tulee, kun tästä ruvetaan supistaa spennaa, niin tämä, se on toisella puolella tosi, se on tosi ohut, niin ei se kestä sen. Paljon teillä on vaijerissa painoa, kun otatte esimerkiksi vaikka alhaalta ylös niin kuin tuohon? Mulle ei ole hirveä. Mä kun mä teen vaijerille, niin mulle ei ole siinä mitkään ihan älyttömät painot, koska mä haen siinä myös sitä, että mä saan sen lihastuntuman kunnolla. Ja kun mä huomaan, että jos mä isken sinne oikein kunnolla malmiin, niin se välillä rikkoontuu oikein kunnolla se niin kuin no, liikerata. Siis, ne kaikki nyt ei ole niin kuin samalla lailla tietysti, mutta puhuu suurin piirtein numeroista. Jos tehdään vaikka tehdään 15 toistoa, niin minkälaisella painolla sä teet sen? Meinaat sä alhaalta, niin kun alhaalta tuu tänne... niin. Ei mulla varmaan kuin joku parikymmentä kiloa per puoli. Mulla ei ole mitään niin. Hirveän isoja painoja. Mulla on sama. 25. Ja mä lopetan aina sen liikkeen heti silloin, kun mulla kääntyy se tuohon olkapäälle. Sit se rupeaa pistämään tuohon olkapäälle. Heti jos mulla tuohon olkapää kääntyy eteen. Ja se meinaa vittu koko ajan kääntyy. Okei. No sitähän mä oon vähän iloisesti yllättynyt. Mäkin teen suurin piirtein samoilla. Mut niinku... Sulla on vähän rinta pikkusen isompi kuin... Niin, mutta on vertaan tietysti, että millä mä oon tehnyt. Koska ne on ihan nahrettu uksi, millä joskus on tehnyt. No mutta sitten mulla on aika lailla samassa. Joo, mä teen siis ylhäältä, keskeltä, alhaalta. Mä teen samaa. Mä joskus otin sulta yhdeltä videolta itse asiassa, kun mä katsoin, kun sä teit vaijerilla. Mä en muista, tuliko siinä Jugi vai onko se Nyyssis tullut välissä haastattelemaan sua niin kuin Meijerillä, kun sä teit rintaa. Sulla oli salihanskat kädessä ja sä teit monessa eri kulmassa. Jaa, mä muistan se klipin, mäkin olen nähnyt sen. Joo. Mutta se on niinku naurettavan pientä niinku sellaista, mitä mä joskus on niinku rinnalla tehnyt. Se on ihan kärpäsen kakku. Sen takia mä sanoin, että tietysti kuulisitte. Mutta hei, mulla on suurin piirtein ihan samoilla akseleilla. Sehän on eristävä liike kuitenkin. Joo. Haetaan nimenomaan pelkästään vaan sitä rintalihasta. Niin miksi siinä pitäisi olla sitä mitä älyttömiä kuormia lopussa, kun se on kuitenkin eristävä? Mä teen sen aina muutenkin selkätuettuna. Eli backdeckissä voi? Ei, mä laitan penkin ja mä laitan, asetan taljan niin, sillä, että mä voin... Käytännössä vähän niin kuin backdeckinä tekisi. Basically on, kyllä. Mutta itsellä rajoitetta tosi paljon tuo liike, eli mä en pysty, mulla on tällainen akseli, mistä mä voin lähteä supistamaan. Ja nyt mun kädet sojottaa aika suoraan eteenpäin, ettei nyt näe sitä, mutta mä en pysty niin kuin laskemaan venytystä rinnalle kuorman kanssa juuri ollenkaan. Jo siinä kohtaa, kun se alkaa niin kun tuntua, että venyy, niin sitten me ollaan too much. Mä pystyn vaan sillä supistaa hyvin suppeita liikerataa. Mä en pysty kässäreillä hirveästi. Mä en uskalla jotenkin tehdä sen takia, kun mulla on nyt niin kun vuoden aikana, se ottaa aina välillä. Se lähtee jossain kohti pois, se jotenkin niin kun ne nivelet rasvaantuu sun muuta. Sitten se palaa taas jossain kohti, että mulla on niin saatanan muista särkyä, että mä voin vetää oikeasti niin kun särkkäreitä ja raksuja poksuun. Niin mä en niin kun flyssejäkin, kun mä vedän, niin mä en voi vetää niin kun silleen hirveän syvälleen. Että mä joudun jättämään vähän niin kun periaatteessa vajaaksi. Että mua niin kun ärsyttää jopa silleen, että kun on ollut kumminkin iso rinta, aikaisemmin ja kaikkea, niin on tottunut siihen, että pystyisi tekemään, niin ei pysty samalla lailla treenaamaan sitä rintaa, niin kuin mitä ennen treenasi. Se on näitä elämän suuria valintoja. Hakeeko implantit vai ruiskuttaako sinne öljyä? Kyllä. Kyllä, käsipainollakin se monesti se flyssi on semmoinen, että se 90 pinnalla menee punnertamiseksi se liike. Että se ei ole niin kuin... Jep. Semmonen. Mä en ikinä laita käsipakkoa, se on punnertaminen.
Mäkin tykkään tehdä backdeckissä niin kuin aika lailla, niin kuin siinä, se on jotenkin... Ja mahdollisimman on just... laajana. Niin. Mahdollisimman laajana, että sekin, että kun jos on käet niin kuin hirmu koukussa, niin se menee helposti sitten semmoiseksi punnertavaksi liikkeeksi. Niin, ja sitten se täältä rupeaa vaan taas vähän hierommaan, kun olet tehnyt sarjan, niin sitten vähän pyöritellään tuosta ja rinnassa nyt on vähän mitä onkaan. Just sen itse ainakin on huomannut, mä oon kuitenkin rintaa nyt saanut. Aika hyvin voisin sanoa näin tässä vuosien varrella kaikista huolimatta saanut kun, niin kuin paksuutta sinne ja kokoa, niin se, että on tajunnut sen, että se pitää oikeasti laajana liikkeenä tehdä. Kuitenkaan niin, että se ei saa tänne, sehän sitten jos liian laajaksi sen vetää sen, niin sehän rupeaa vaan täältä sitten tästä hauiksen pitkän päin jännettä ärsyttämään ja se taas tekee sitten tänne niitä kipuja. Niin, tosi moni ihminen kysyy, miksi mulla tuntuu hauiksessa backdecki tai käsipainoflaissa. Se ei ole hauiksi, se on korakoprakkelissa pieni lihas, mikä menee tuolta ja se saattaa hämää, että se on hauiksi, mutta se ei ole siinä ja se voi olla myös se rintaleksen jännettä, mikä sen sitten ottaa vähän venytystä. Että... Kyllä. Onko se kysymys? Kysy. Kaikilla on isot lihakset. Niin milloin olette viimeksi käsivarren mitään? Me oltiin tuossa Maikin kanssa vähän haasteessa, niin mä mittasin tänään. Mä en muista, milloin mä oon mitannut siitä tuo aikaa. Mä oon mitannut 54 senttiä kaikista isommasta läskistä. Oh my god! Nestepohjepumppi, mutta se oli 54, ihan sama, joo, se ei ehkä ollut kireä, säikeinen ja hirveän erottuva, mutta 54 on 54. Vittu se oli iso, mä kattelin oman kättä sillä tavalla, että ei saatana. Nyt mä oon ketoosissa kisakunnossa, en ole hakemassa mittanauhaa, mä alkan varmaan kakkosella se numero. No, mä rupesin kaivamaan sitä tuolta, että onko mulla, sori, ei oo, olisin voinut ensimmäistä kertaa ikinä tyyliin mitata käen paksuun, en oo mitannut kuin ehkä joskus yläasteella viimeksi. Ei löydy. Ei. Mitä tuota, niin mun on pakko kysyä teiltä, että kun mä katsoin tosiaan tuon Rich Pianasta Dokkari-juttu, mikä oli aivan vitu sairasta, mitä se selitti, että 12 ateriaa päivässä. Rich Piana, kaiken rakkaudella ja kevyet mulla Rich Pianalle tykkää sit hahmosta, mutta hän yli, ootas nyt, aivopieru. Yli over-exaggerate. Niin, mutta eikö se ole vähän tällainen Toni Halmemainen niin kuin tyyli, niin. Eli se möi sitä rooliansa, vähän sellaista yliampuvaa rooliansa, se möi itsensä sillä. Kyllä, kyllä. Mikä teillä on, niin kuin se mulla on kyssäri, että mikä teillä on isoin ruokamäärä, mitä te olette koko päivän aikana, monta ateriaa niin kuin päivässä? Mulla oli 8 joskus, mutta siis se oli mulla oli semmoinen kokeilu, että mä söin 7500 kaloria puhtaasti. Ja mä kokeilin silloin silleen, mä ajattelin, että mä olin jo doopannut jonkin aikaa ja mulla oli jo pihviä. Ja mä ajattelin, että anteeksi, mä en kuiva kurkku. Anteeksi, mä otin hyvä. Mä ajattelin silloin, että mulla oli kokeilu, että jos mä oikeesti vaan syön vitusti, ja mä olin varmaan inspiroitunut just Rich Pianan 12 ateriasta tai jostain tällaisesta, ja mä ajattelin, että ruokavalio määrittää kuitenkin niin paljon. Mitä jos mä panostan tähän ruokavalioon vaan ihan vitun paljon? Siis niin kuin oikeesti mä omistan elämäni sille, sen jälkeen tulee treenit, ja sen jälkeen tulee vasta työt, ja sit vasta tulee parisuhde. Se niin kuin menee ihan numero ykköseksi se syöminen. Ja mä omistaudun sille aattelemaan, nyt sit, vittu sit syödään. Niin voinko mä tiputtaa mun anabolisten määrää? Että voisiko mä niinku sillä oikeasti sillä omistautuneella syömisellä, että syödään tiiätkö, niinku 7500 ja oikeasti puhtaasti. Et ainut likainen juttu, mitä niin on, se on jauheliha. Tiedätkö, että mulla on jauhelihaa siellä paljon, mutta muuten se oli vaan vittu. Me mentiin ehkä jotain intrahillareita, saattoi olla paristaa grammaa siellä. Mutta siis... Ja se oli sellainen kokeilu, että mä niinku tiputin anaboliset. Niin kuin, että mä en käyttänyt juuri mitään, yli puolikkaalle kuurimäärillä. Ja... Why? Miksi mä tein sen? Miksi sä tiputit anabolista? Kun mä ajattelin, että jos mä niin kuin... Sanotaan näin, että mulla oli ollut anaboliset ja mä olin borannut ja tälleen. Ja mä olin noudattanut 89% ruokavalio. Oli cheat mealia siellä täällä ja välillä vähän venähtä. Joo, välillä joku jää. Ja mä ajattelin koko ajan, että vittu tää, niin kuin, että mä käytän steroideja.
mutta mä en 100-prosenttisesti panosta tähän ruokailuun. Mulla on aina se, että jos mä oon vaikka kipeä tai mä en ole treenannut hyvin, mä aina, vaikka mulla on kuuri kesken, mä en laita niitä aineet itse, jos mä en ansannut niitä. Mä annan se ekaksi työ ja se kaikki näin. En kuuntele nyt. Ja okay. Mä ajattelin siis näin, että mitä jos mä oikeasti lopetan, että mä syön odotan 100-prosenttisesti ja mä vielä yliammun, että mä pistän ne kalorit oikeasti paljon, että sit syödään 8 ateriaa ruoka-aterioita päivässä. Niin voisinko mä tiputtaa sitten niitä anabolisia, että mun ei tarvitsisi myrkyttää itteni niin paljon. Lopputulos ei ollut hyvä. Mä lihoin. Käytätkö insuliinia? En. Mä, siis mulla oli tietysti yli Testo 500 ja Boldenone 300 tyyliä. Ja se oli ainut, mitä mulla oli, tietysti, niin kun, että mä en käyttänyt hirveän, ei mitään muuta. Ei kasvua, ei insuliinia, ei mitään. Ja se mä vaan söin. Mä ajattelin, jos mä tällä saisin sitä, että tietysti, kun sulla tulee niin kun 400 grammaa laadukasta proteiini, pelkästään eläinproteiinilähteestä tälleen. Että niin kun, mutta ei se keho pystyy kasvattamaan lihasmassaa X määrä ja loput tulee rasvana, mitä sä et polta, niin ei tulit se. Tulit sä sitä kertaakaan ajatelleeksi siinä ennen kuin sä lähit tuohon, että missä sun verensokerit on koko ajan? Jos niin. Koko ei, se niin ei se ole niin justiinsa. Minäkin ajattelin sinne. Mä söin keskellä yötä. Mä heräsin yöllä kusella, niin mulla oli aterian jääkaapissa, jonka mä join. Se oli koko ajan syömistä. Se oli ihan niinku... Mä oon tosi huono. Mulla ei ole, siis mä en ole koko tämän tekemisen aikana niin ollut vahva tossa osalta. Mä oon aina syönyt... No siis mä oon yrittänyt syödä jonkun aikaa silleen, kun mä yritin mennä vuonna 2017-2016 lavalle. Silloin mä yritin syödä silleen, miten kehorakentajat syö, mutta se oli äärimmäisen hankalaa. Mikä sun isoin semmonen niin kuin kalorimäärä näin? Niin sanotusti puhtaasti syötynä on, mitä se on päivä. Ollut varmaan jotain 4 tonnin luokkaa. Joo. Itellä on ollut 6,5 tonnia vai 6700 on ollut se mun maksimi. Ja silloin mä olin vielä natikka silloin. Silloin mä oikein olin niin omistautunut, mutta kyllä sen niin kuin näki, että kyllä sitä ylimääräistäkin oli tullut. Mutta se on siis ihan hirveätä duunia. Siis tuntuu, että on edelleenkin, minkä mä oon syönyt. Ja siis viimeiset ruuat illalla, kun sä vedät, niin onks pakko? Ja sitten se menee vitusti aikaa. Sain 7,5 tuntia kaloria, kun mä söin, niin se oli 8 tuntia, mä söin. Tiedätkö, niin kun... Sä syöt koko ajan. Sulla täällä koko ajan joku sellainen purkki mukana, missä sä oot. Sä menet jonnekin kylääkin, niin sä syöt siinä, kun se juttelee sulle, sun kaveri, jossa menet moikkaa tai frendiin. Sitten sä oot hyvä niin kun autoajat tai sit sä oot jossain julkisessa kulkuneuvossa. Niin kun, niin mäkin muistan, kun silloin kun mä vedin hirveät määrät niitä aterioita. Mä söin jossain Dösässä, junassa, jengi tsiigaa siellä. Muistan, kun oli hommiakin, kun silloin söin varsinkin ihan hemmetinmoisia määriä, niin aina duunia mennessä söin. Ja sitten mä söin duunissa, mä söin siinä. Jengi ajattelee, että nyt se sen tuolla, se möyky. Kuulostaa kyllä tutulta. Se jätkä kyllä aina lusikka suus. Joo, no nyt mä vittu, joo, kyllä. Mä olin saanut nimikkeen, mä tutustun ihmiseen ja sitten ihminen vaan näytti sen kaverille, kun hei mä tutustun tällaiseen äijään. Ja sitten sen kaveri vaan sanoi, aah toi maitorahkamies. Mä olin aina kuulemma käynyt sen kaupassa sitä maitorahkaa niin paljon. No mut Kela olisi ollut makeempi, jos olisi sanonut, ai vittu tuo metrikulle, mä oon kuullutkin tästä. Ja tästäkö me päästään sitten siihen yhteen, mikä oli meillä aihelistaus tälle päivään, niin nyt me päästään siihen. Mun on Pekka pakko kysyä sulta, että kun mä muistan sen ajan, kun sä puhuit itsekin jossain vaiheessa, että silloin meni vähän ehkä, vissiin meni vähän övereksi se bulkki. Mä olin tulossa siihen. Niin paljon sulla meni silloin, siis sä olit silti vaikka... Pekka söi vaan karkkia ja mäkkäri. Vaikka sä olit turvonneessa kunnossa, mutta olethan sä pitu isos kunnossa. Mä muistan sen. Mä en ole varmaan nähnytkään, koska Kela kuvaa sen. Ei oo. Mut siis mä luulen, että Pekka saattoi jopa kasvattaa kyllä sen lihasmassa, koska Pekka sanoi silloin, että sä oot kasvattanut. Mä luulen, että sun diettis oli niin vitun pitkä. Se oli niin pitkä. Että sä poltti kaikki leke sieltä. Ei, kun mä katsoin niitä sun massoja, silloin kun sä olit niissä massoissa, mä mietin, että vittu tosta tulee magee kunto oikeasti, sit kun sä lähdet dietille. Niin kuin, että... Mitä? Paljon sä oot pitkä?
Mä oon 168 ja oliko se nyt kolme virallinen mittaus viime syksynä. Vain alle 70 senttiset sanoo ja kolme. Kun kulliin mitataan, niin silloin sanotaan aina ja puoli. Dietiloida vaan dietin saada sen sentin kaksi lisää, kun sä lähdet sitä rasvaa sieltä. Vinkkinä. Mutta me ollaan Siivosen Mikan kanssa vissiin niinku ihan samaan pituisia. Okei. Okay. Joo. Mut paljon sulla oli paljon sulla oli silloin se sun paino. Mihin painoon sä nousit siinä sun massa? 104. 104. Vitu, siis se näyttää kuvista näyttää, että olisi paljon enemmän sitä painoa. No, niin. Mutta se ihan se meni, mutta sehän oli ihan järjetöntä. Siis miettii, että se oli maitorahkaa. Se oli sehän, se oli kato edullista. Se oli maitorahkaa ja sitten saattoi olla se 500 grammaakin aterialle. Sitten. Mutta kun, eihän tästä tule kuitenkaan kaloreita hirveästi, kun pitää saada sitä massaa. Oliiviöljyä sitten siellä. Sitten kun sekä ei riitä, niin mä heitin siihen kaurahiutaleita. Pekka loppubulkista Pekka laittaa sitä maitorahkaa lihapiirakan väliin. Pekan maitorahkan resepti, oliiviöljy ja vähän kaurahiutaleita ja muuta. Mulla on täällä ollut paino suurimmillaan. Mä oon ollut 119. Sä oot ollut 119? Aamupaino. Vitsi, se on paljon. Joo. Se on ollut aamupaino joku 116 tai jotain. Nyt mulla huiteli, mulla oli parhaimmillaan tuossa aamupaino. Kävis mun 117 paikkeilla nyt. Ota, anteeksi, mun on pakko keskeyttää vielä, kun mä muistan tämän jutun. Kukaan vitun runkkari ei voinut kertoa mulle, että siinä vaiheessa, kun sun painos alkaa mennä, tiedätkö, yli 115 kiloa, kaikki tuolit ei enää kestä sua. Kukaan ei vittu kertonut tätä mulle. Mulla on vittu seläis näin pitkä arpi sen takia, kun vittu mä oon vetänyt tuolista läpi, saatana. Voi, okei, no mutta hei. Olisit sä, jos sulla nyt olisi joku siitä sanominen. No kattokaa niin tätä tuolia. Paljon sä painat? Tää on ihan vinkkeli. Olisit sä jättänyt istumatta? Se oli vielä ajahuoska seremonias, kun se tapahtui. Kaikki on, tiedätkö, juonut, kaikki on just tullut kupit ja kaikki on nyt menossa meditaatiotilaan, tiedätkö, ja idea on, että kaikki on hiljaa, ei mitään ääniä. Sitten mä oon vaan silleen, saan sen mun kupin ja mä olin silleen, okei, mä menen tähän penkille istumaan, wapaa! Boom! Hirveä räjähdys. Kaikki nyt siinä meni se hiljaisuus. Joo. Mä sanoin, aah, vittu, seläs vaan tulee verta, vittu. Mä katsoin kättässä, ai saatana. Kaikki on se, oot sä fine. Mä sanoin, joo, ei minä, hiljaa. Lähdetään pitää se hiljaisuus. Tää on mun tapa. Pensui. Mä varmaan kuvittelin, että sä oot jo siinä tilassa, jossa ajaa husaa tilassa siinä, että ei tää ole todellista. Ei tää ole todellista. Hyvä, ei. Joo, jos sä katsotte mun kuvia, niin te näette, alaselässä se on ollut se punaisen pitkän viiva. Nyt se on alkanut onneksi vaaleentua, että se on ehkä nämä 2/3 siitä, mitä se oli puoli vuotta sitten. Mutta... No ei kyllä, Timpo, jos me katsotaan sun kuvaa, niin ei me katsota sun alaselä. Mm. Kaikki aina kysyy multa, että mikä tuossa sun alaselän viivaan? Mä aina vaan keksin, aina on jo kuuden tarina. Mä oon muuten tainnut katsoa sitä joskus ja miettinyt, että onko sulle tehty joku operaatio. No kun mä just sanomassa, mä aina sanon jengille, tiedätkö, että joo, meillä oli vähän meni ilta vituiksi Riossa, kun napattiin vähän lunta tuossa ja se mä heräsin seuraavana aamuna vaan vittu motellissa saatana. Kylpyammeessa, mikä se oli täynnä jäitä ja alaselkää sattui niin saatana paljon. Olisiko tuo mennyt vakuutuspetoksesta? Olisiko se sun vakuutuksesta massit, kun olisit tolleen? No sillähän mä sain, hei, tuon mun salin rakennettu. Se oli helpot 15 minuuttia. No niin, just näin. Leikkauksesta puheen ollen, niin nythän no olihan se ihan julkisestikin laittanut toi Niklas, niin Niklaksella on nyt olikohan se nyt keskiviikkona, kohan tuntuu olevan selkäleikkaus sitten. Ai pitkä se. Ja toisella Classic Prolla. Pitkäsen Niklaksella toisella suomalaisella. Siitä pitkä aika, kun mä näin sitä tuossa meijärin hakeessa. Joo, se tuossa, mitä oli ainakin Instagramiin nyt päivitellyt vielä eilenkin taas käydä jalkarinilla, valiko toisessa päivänä ja kohta puuko alle, niin Niklaksella on sama edessä, mikä mulla oli. Toivottavasti kuntoutuu pikkusen nopeammin. No joo, vähän paskoja juttuja. Se oikeastaan ihan mikä tahansa syy, kun joutuu puukon alle, niin se on ainakin itsellä joka ikinen on tehnyt sellaista, että on tullut hermotuksen hävikkiä. Eli ei vaan osaa käyttää sitä lihasta samalla lailla.
Joo, niin se on. Mä laitoin viestiä Niklakselle, että hei, se on maailman paras tunne, kun sä heräät siinä heräämässä sitten. Ensin nukutetaan ja sitten sä yhäkin heräät ja vittu, sulla ei ole mitään niitä hermokipuja. Ja sä oot ihan pöhnässä, niin se on ihan jäätävä hyvä fiilis. Mutta sitten siitäpä se alkaa sitten se kuntoutus ja muu. Mut, tota... No joo, vittumaisia juttuja. On. No joo, kyllä niin kuin mulla sanoi itsekin, kun tiedän. Siis onko se niinku mikä, onko se paskonut itsensä vai onko se jotenkin vaan mennyt paskaksi? Mennyt vissiin. Kuuluuko onko se Niklas? Niin... Hirveän kova teille. Sille vähän. Joku jolla sirkkeli vetää tuolta jotain. Ei kuulu mitään sitten. Okei, mä kuulen. Mutta kai se on. Naapurin orgiat kyllä kuuluu vähän taustalla. Niin. Menikö siellä jossain vaiheessa, Timo siellä... niin sun huudella, niin menikö siellä joku helikopteri, kun jossain kohti kuuluu ihan kuin olisi mennyt helikopteri. Niin... Aa, joo, menee tuossa päivittäin. Joo, se kuuluu tosi selkeästi. Mä mietin, että... Siinä on mediheli menee ja sitten semmoinen turistikone on. Timon source vaan tuo sinne tavaraan. Joo, se vielä tuohon sanoo, niin en tiedä, miten pitää Niklakselta kysellä. Varmaan tekee videotakin, veikkaisin. Toivottavasti. Ja muuta, ja... Mä toivon itse kyllä, kun tiedän sen mitä se on, niin ei se ole kovin mukavaa. Kyllä mä sanon, että heidät se sokkasi. Onko tää se sama kaveri, joka valmis tätä Markku Bulliik? Juu. Joo. Joo. Sun arkkiviollista. Kyllä. Ei se ole arkkiviollista. Hei, minä joudun valitettavasti itse tästä poistumaan. Haista vittu. Se haukottelikin tuossa aikaisemmin jo tuossa välissä. Hei, tulukkaa itse tänne mehtän ravvoma ja mehtiä raivailemaan ja muuta. Tiedätte, kohtaan se Timo päässä, kun se sinne, mutta sä et mitään kuusia ja mäntyjä sillä koatelee, vaan se pampupuita ja... Banaanipuita mä ajattelin laittaa, kun ei tee happersia. Se on niin oikein soundi tuossa Pekan puhumisessa. Eikö olekin? On, siis on niin jotenkin, tiedätkö, että jos joku niin kuin maksaisi jostain sellaisesta rauhoittavasta tuulenvireestä tai rannan kohinasta, niin voisi kuunnella Pekan puhetta tuossa samalla. Se on, siinä on jotain sellaista niin rauhoittavaa ja rentouttavaa. Vähän rentouttava radioselosta. Joo, siis se on siitä, sinne oikeasti varmaan toimisi. Mutta se olisi paljon parempi, jos se aihe olisi jotain ihan vitun hävytöntä tai jotain vitun outoa. Sitten tuolla se rauhallisella äänellä sanoisi niitä asioita. Nyt se on kyllä hyvin ristiriitaiset olot, että sä et tiedä, mitä sä ajattelet. Se kaikki on kokeilla, mitä vittua tässä just tapahtuu. Olisiko siinä uusi ura? Joo. Niin. Ruvetaan lukemaan jotain. Pelät tuon Sami Minkkisen ohi ja rupeat tekemään omaa semmoista lähetystä, rupeat puhua oikein rauhoittavalla äänellä kaikkea. Niin. Tai sitten alat lukea vaan seiskaa, tiedät. Se on kumminkin sellaista täyttä paskaa, sitten tuolla sun äänen. Ei, pitää meidän ottaa joku story time kuulla. Niin, joo, mä luen kirjaa. Mä oon ilmoittanut mukaan, mä oon ihan messissä. Joo, jokainen lukee nyt yhden otsikon omasta kirjastaan ja kertoo sitten sitä. Kyllä. Pekka vetää omansa, niin porukat on täällä. Ai vitsi, tää on ihanaa. Älä lopeta. Allani lukee omasta kirjasta. Voi vittu, se olikin mun päiväkirja, vittu. Joo, ei mitään, hei. Kiitoksia, ollaan tuossa seuraavalla. Hei, voisi ottaa ensi viikolla, kun mä tuun tuolta reissusta, niin voisi olla hauskaa sitten riikäppää siviä vähän muistoja, kun on tuoreelta, että mitä kaikkea siellä tapahtuu ja kämmäilyys on muuta. Eiköhän siellä varmaan kaikki levituiksi. Niin. Kokeile saa siihen, jos pystyt, niin sieltä kisoista mahdollisesti jo kuvia jotain. Niin voisi käydä katsoa tässä niitä läpi samalla, jos pystyt. Jos dude, vittu, mä en ole saanut mun edellisistäkään kisoista vielä mun kuvia. No. Ai niin, mutta onko se sun emäntä, niin onko se sillä katsomassa vai päkkärillä? Eikä siellä saa olla kamerot esillä. Tässä puhelimeen saatukin nappaa kuvia, mutta niin kuin... No katsotaan, jos mun kaveri tulee katsoa vaikka niitä kisoja, niin, niin mä pyydän sitä nappaa kuvia sitten. Juu. Hyvä. Yes. Ei mitään. Katsotaan. Jatkakaahan työ tässä, niin palataan. Moro. Yes. Moro. Ollaan, kun saat näitä... Sitten heitä oli enää kolme. Joo, saa näitä autoalan ammattilaisia. Me tarvitaan Mellun kanssa kauppakassiauto. Joku halpa, käytännöllinen. Mitä sä ehdotat mulle? Hei, minä keskeytän tähän kohtaan. Minähän siis, minä korjaan niitä autoja. Minä en myy niitä autoja.
Eli mitä autoa sinulle tulee vähiten korjattavaksi? Kaikista vähiten, kun mä en ole kertaakaan korjannut Bentleyä esimerkiksi, sellainen mikä sulla oli, mä en kertaakaan korjannut sen. No katsotaan, voi olla mahdollista, niin, että me voidaan tehdä diilejä, koska mun Bentley laitettiin just katsastukseen, jos sieltä jotain mennyt läpi, niin sitten sä voit kertoa mulle vähän yhdessästi. Tässä kohtaa mä joudun ikävä kyllä keskeyttää, että me, silloin kun sä ajat kolarin sille, tai joku naarmuttaa sitä, niin sitten on vähän niin kuin meidän keissi. Eli sä oot oikeasti tiedä autosta, mitä sä vaan mukaan vähän suoristat pelteen vai? Ei, mä vaan filmaan koko juttu. En mä ole, siis on. Pesee rahaa vaan todellisuudessa. Esittäkää Allanille yksi autoon liittyvä kysymys. Se on mulla vasta mekaanikon käsikirja tässä aina, kun mä otan asiakasta vastaan. Mä äkkiä selaan Googlesta. Ahaa, me puhutaan jatkotukivarren alakumin sivuttaiselasta. Anteeksi, kun mä keskeytän. Vittu, kun Allan, kun sä tulet lähelle tuota kameraa, niin sä näytät kyllä niin helvetin komella ja lihaksikkaalle. Tuuppa vähän lähemmäs. Kyllä. Vastavalojen blokkaa sinua. No en minä nyt kiusaannut heti, kun ruvetaan minuun. Mä katsoin herranjestas, kun se kyllä ulos. No hää. Niin, pitääkö nyt tehdä? Ja jatkuu. Joo. Kiitos. No, Allan päättää puheenaiheen. Okay. Sä kumosit mun puheenaiheen just äsken. Te ette tiedäkään ihmisessä, mä joudun leikkaa tossa hirveän paljon. Ei nimenomaan. Joo. Too much is too much. Me ollaan puhuttu tässä 3 tuntia, mutta se jouduttiin leikkaa nyt veke, kun osuaan tää paikkaan. Kaikki tää oli Allun syytä, kyllä. Se on näin. Mutta puhuta autoista. Mitä, mä halusin niinku pick-upin aluksi. Mutta sitten täällä on sellainen ongelma, että me saadaan autolainat ihan vitun huonolla lainalla. Eli me joudutaan niinku aika lailla maksaa se kerralla pois. Ja meillä ei nyt varoa. Mikä sun on? Niin, jos et saa lainaa, joo. No, siis pitää olla halta, mutta nyt pitää ruveta niin, kaupunkaan. Niin, mutta mä käyn pick-upeista. Siis mulla on kokemuksia vaan oikeasti sille omista autoista. Mä en ole mekaanisesti lahjakas. Joo, osa mä korjaa autoja, mutta en mä ole niin kuin silleen, mitä mä selittäisin. Ei mulla voi tulla kysyä, että mikä on hyvä auto tai huono auto. Okay. Mä voin vaan sanoa, että mitä mulla on ollut ja mitä mä oon digannut. Ja Allanilla on vain mersuja. Ei, kyllä mulla on ollut kaiken näköistä kikkaretta, kakkaretta, kuule. Mikä on ollut teidän ensiauto? Volkswagen Passat. Mulla itse asiassa, kato, mulla ei ensiauto vielä ollut. Mulla on kortti tota, niin pitäisi lähteä ajaa tuossa syksyllä. Minun ensiautoni oli Honda Prelude, vuosimallia 1983, joten vain siis 2 vuotta nuorempi kuin minä itse. Ostin sen superhalvalla, hitsasin sitä, korjasin sitä, maalasin sen, ja se oli ihan pommi. Mutta arvaa, oliko se katu uskottava, kun mentiin kunne tuonne kylille. Siinä oli 1,8-litrainen tuplakaasari, 4-kurkkunen. Se oli jeppis. Kuulit, siellä oli 4 kurkkua. 4 kurkkua, vitsi. Sä voi kuvitella edes niitä imuääniä. Vaan kaikennäköisiä imuääniä voi kyllä kuvitella. Mä en tiedä, puhutaanko no niin samanlaisista äänistä. Nää on silti erilaisia. Nää on semmosia ääniä, joita oikein niin kuin teltta nousee. Joo, kyllä. Siitä voi saada sellaisetkin kiksit, kyllä. Te kun olette noin nuoria miehiä, niin milloin olette viimeksi herännyt siihen, että aamulla keuli? Itse asiassa tänä aamuna. Nyt jos mä oon ihan rehellinen, mulla normaalisti keuli joka aamu, mun nyt kisadietillä antiestrogeenit päällä. Me ei olla harrastettu, me ollaan kerran kuukaudessa harrastettu seksiä tällä hetkellä. Eli siis sulla käy sama efekti niin kuin mullakin. Eli kun mä lähden, no oikeastaan sellaisella dietillä, missä mä tietaan hiilareista, kun mä katkaan sen hiilarit pois, niin sit häviää kyllä maailmasta värit, häviää halut, häviää. Ei mene naama väärinpäin eikä ruve ärsyttää mikään, mutta on tosi tasaisen latteet. Ei kiinnosta. Mulla käy just päinvastoin. Kun mä menen dietille, niin sitten ne vielä entisestään niin kuin boostaantuu. Oletteko te huomannut sitä, että tankkauspäivinä kulli lähtee nousee koko ajan pystyy? Panettaa ihan vitusti. Ei, mulla on ainakin, jos on oikeasti puhtaasti, niin varmaan silloin, mutta mulla on itsellään, mulla niin kuin
mä oon huomannut, jos mä sekoitan mun niin kuin, mihinkään tommosia, johonkin esimerkiksi semmoisina tankkauspäivinä, sekoitan vähänkään jotain sokeri, se tekee ihan sikana. Siis menee libido menee silleen, ai sun ei lähtee? Eikö mulla nousee? Mulla menee toisinpäin. Niin, jos mä saan sokeria, joo, mulla on se heti, on yhden päivän. Mulla ei. Mulla on niinku, sit mä välitän yleensä sokeriin. Joo. Kyllä. Yleensä meillä on ollut kans sillä, että, tai just, että ei niinku kissadietin vikolla viikolla ei yhtään. Ja heti kun kisatkin on ohi ja on päässyt tankkaamaan syömään ja stressi, niin sit tulee ihan järkyttävät halut aina. Niinku, että sit kuptee, että mut tulee aina kison jälkeen, että sit niinku seuraavan päivänä. Mun päästään oikeastaan tähän, että sillä, että mulla on niinku, mä oon tosi huono syöjä. Siis mä en nyt sano, että mä alisyön niin kuin mitenkään, mutta mä oon aina ollut tosi huono syöjä. Ja jostain syystä jotenkin mun ruoansulatus ei vaan handlaa isoja ruokamääriä. Niin tästä päästään siihen, että kun mä tankkaan, niin hyvin isosti Allu on täysistunnolla koko sen illan sitten sen jälkeen. Oli se aivan sama, syöks mä hiilareita, rasvaa, proteiinia tai pelkästään vaan yhtä, mutta kun tulee tarpeeksi, niin, tai varsinkin just niin kuin tankkauspäivänä, niin pakki aivan sekaisin. Mulla on vähän sama, että saa vähän väliin niin kuin ramppaa. Mut mä en tajua tota, mä sanon suoraan, että tätä mä en niin kuin tajua. Mä huomaan tässä lähetyksessä, vaan mua niin vittu mä kiinnittänyt koko lähetyksen aikana huomioon niin kuin omaa naamani, koska mä häiritsen niin helvetisti. Mulla on aina, silloin kun mä lähden niin kuin sellaiseen kunnon lihaskasvatukseen, että mä otan niin kuin roippeita messiin. Ja sitten jos se on joku tietty roipe, niin mulla tulee tänne silmiä alle, alkaa tulla aina sellaisia satanan näppyjä. Mimmikin kysyi tälleen näin, että mitkä nuo näppylät sulla on tuo silmiä alle? Mä sanoin, että ne on kuurinäppylät. No, ne tulee aina silloin. Mut Tuomo, nämä on semmoisia, mitä sä kukaan muu ei huomaa tai kiinnitä huomioon. Ne on niin semmoisia yksityisjuttuja, mitä vaan sä näet ja vaan mitä sä katsot joka päivä peilistä vittuuntuneen. Ei kukaan muu tajua noita asioita, tiedätkö? Niin, onko siellä siis oikeastaan vittu merkitystä? Joskus ei se ole merkitystä, mutta kun ne on vitun kipeät, vittu kirvelet niin, satana silmiin. Joskus, mä vertaan tätä nyt siihen, kun joskus vuonna nakki ja kirves, kun mä otin ensimmäisiä settejä. Mä söin oraalisia. Niin mun selkä, ei se nyt ollut sellainen kukinto, mutta se oli kuitenkin sellainen täplikäs. Niin ei se mua haitanut yhtään. Vitsi, rautakolisi ja hartiat levisi, niin ei mua kiinnostanut yhtään joku. Hei, siinä on fiini, niin siirikä, miten viittyy. Tai että oliko ne kipeät, kun menin illan nukkuun, tai tulisiko veriset lakanut. Mä olin, fuck it, tiittähän. Mut mulla kysyi mun muistaakseni joltain videolta aikanaan joku kanssa silloin, kun mulla oli triple training, mulla oli se kausi, kun mulla oli se vuotta 2018 sairaan kuuri varmaan, mitä mulla ei ikinä koskaan ollut. Niin silloin mulla oli tää toinen silmä, se oli niin näppylöillä, ja sit se näytti välillä jossain kulmassa, että ihan koko olisi lyönyt mua nyrkillä silmää. Mulla vaihtui tää alaosa tästä niinku ihan väriä, joku mun muistaakseni kysyikin siitä, että mikä sun tota silmää vaivaa. Mulla on kun puhutaan noista haittavaikutuksista tolleen, niin yleensä kun mä sanon, että mä en hirveästi ole saanut haittavaikutuksia, niin nyt tuli mieleen, nyt kisadietillä tietysti on kaikennäköistä vedellyt tässä, niin kun mä en normaalisti käytä oraalisia, ja mä käytän vikan viikon ennen lavalle nousua oraalisia vaan nytten, niin kun mä vaihan, jätän injektoituvat pois ja laitan oraalisia peliin, niin ei vittu se närästys. Ei vittu se paljon. Joo, on ihan sairasta. Mulla ihan vituttaa. Sekin on yksi syy, minkä takia mua ehkä viimeiset pari päivää vituttanut, kun mä oon ottanut oraalisia kaksi päivää. Ihan hirveen närästys, koko ajan semmoinen, että se on semmoinen, että varsinkin jos otetaan oksuja. Se on ihan sama, mitä sä syöt tai juot tai jotain. Anavarista mulle ei tuu sinne, mutta vähänkin jos sinne laittaa liikaa. Eikö anavari joku tyttöjen juttu? Oh. Mutta se on hyvä. Se on oikeasti hyvä, vaikka se onkin. Se on hyvä. Se on oikeasti hyvä. Anavari oli kyllä mun lemppariaine sen takia, koska mulla on ollut tästä kilpparin vajatoimintaa. Ja
aktivoi lisää luontaista kilpihormonituotantoa. Ja sieltä tulee sitä rasvaa. Niin on, mutta kun mä en halunnut käyttää niitä ennen, niin silloin kun mä käytin Anavariin, mä saan sit tosi hyviä tuloksia sen takia. Että se poltti ja se teki mun painetta ja se ei ollut niin maksatoksinen, että se ei vaivannut mua mahaa. Mutta nyt kun mä oon ottanut sen T3 käyttöön, koska mä enää jaksanut vittu elää sen vittu kilpirasvan vajatoiminnan kanssa, niin nyt mä oon silleen, no vittu, mitä vittu, millä Anavari, voi helvetti, niin kuin, että fuck that shit. Mä haluaisin kokeilla T3, mä en ole koskaan kokeillut sitä, koska mä haluaisin tietää, että miten se, kun itsellä on kumminkin toi kilpparihomma ja T4 on säännöllisessä käytössä päivittäin, että miten se toimisto ja T3 on siinä rinnalla. Niin kuin, että. En mä kyllä, jos sulla on määrätty tai jos sä syöt T4, niin et sä tarvit T3. Niin. Mm. One or the other. Tai sit ei, mutta niinku just jos niinku kiristelee tai jotain. Niin. Mutta toi on sellainen, että jos sulla on vielä kilppariongelmaa, niin ehkä vielä vähemmän leikkisi asian kanssa. Hei, mutta eikö sullakin, Timo, kanssa sitä kilppari-juttua itselläs, mitä sä puhuit? Niin. Mutta Alla, mulla on kysymys sulle, että mielipide, me jutellaan tästä aiheesta. Elikkä... Iso on iso, pieni on pieni. Siinä oli vastaus. Kasvuhormoni, sanotaan, että se kerää nestettä, eikö niin? Ja sen takia sulla tulee ne sorvet paksuksi tälleen. Mm. Mut. Kerääkö se oikeasti solun ulkopuolisesta? Tekeekö sinusta mukaan nesteisen sen? Koska jos sä mietit, miltä Liver King näyttää, ja sä ei käytti $13,000 kuukaudessa kasvuhormoniin, niin sen, jos kasvuhormoni tekee sinusta nesteisen, sen äijän pitäisi olla yksi vitu vesipuhvalo, mutta se on kuiva kuin vittu raku. Mä en tiedä, se on kuivia, mutta joo. Se on... Koska mä mietin tässä sitä, että mulla on kasvu käytössä nytten, ja... Joo. Mulla on kisat tulossa. Mä en ole vieläkään lopettanut. Nyt on tiistai. En mä lopettanut kasvua vieläkään. Kisat on lauantaina. Koska mä mietin, että mulla on pikkusen vielä rasvaa. Että jos se kasvu voi vähänkin polttaa sitä rasvakerrosta pois, että mä pääsen kireemmäksi, niin fuck it, nesteistä pääsee helpommin eroa kuitenkin. Että sä voit kuitenkin, niin kuin, ei se kasvu niin kuin pakota sitä nestettä, vaan se kerryttää, mutta sitä kertyneestä nesteestä voi päästä kuitenkin eroon, jos sä kuivatat vaan oikein. Niin on, mutta pääset sä niin kuivaksi, kun sä pääset ilman kasvua. En, mutta ehkä kasvulla, jos mä käytän kasvua pari päivää ylimääräistä tai vaikka viikon ylimääräistä, mitä normaalisti, niin ehkä se auttaa mua polttamaan pikkusen sitä rasvaa, mitä on jäänyt enää jäljelle. Niin, mä mietin, siis kumma, milloin mä vittu lopetan se kasvua, että viimeksi mä lopetan. Ei, mutta siis tässäkin, no minähän en ole kilpapodari, koska minä en ole kilpakehon rakentaja. Minä olen tällainen wannabe, joka ei tiedä mistään mitään, vaan jakaa omia tyhmiä kokemuksia. Mutta... Jos oletusarvona on se skenaario, että sinulla on rasvaa polttamatta kehossasi, vaikka kisat tulevat, niin silloinhan sä et ole lähtenyt siihen diettiin ajoissa tai sä et ole tehnyt sitä tarpeeksi kovaa tai sitten keho ei ole vaan suostunut, niin mun oma mielipide, en tiedä sinusta, mutta mä olisin mieluummin kuiva, kun yhtään nesteinen se alo. Vaikka minulla olisi vähän enemmän fättiä, kun mä olisin mieluummin kuin. Joo. Sieltä tulee se kivinen luukki, koska sitten taas se ero siinä luokissa, kuten varmasti tiedätkin, että jos siellä on vähän sitä fättiä, sen verran mitä sä voit sen viikon aikana niin kuin itsestäsi ottaa pois, vaikka sulta on otettu jo tosi paljon pois, niin sieltä ei paljon kuitenkaan. Puhutaan siis aika marginaalisesti. Mutta sitten taas veden kanssa, se voi olla, että sä lutraat sen lookin, niin että se ei ole se kivisen näköinen, mitä se voisi olla. Koska omasta mielestäni se kivisemmän näköinen, vaikka siinä olisi vähän sitä fättiä, niin se on parempi kuin se ne vähän pulleampi ja sitten se on vähän sellainen niin kuin, no, täydemmän näköinen, isomman näköinen, mutta se ei ole sellainen niin kuin hard as a rock. Joo. Mutta mulla ainakin siis... Jätän sen nyt pois, kun mulla on sitten seuraaviin kisuihin, koska mä mulla... Niin, mä tarkoitan vaan, että mulla se ainakin se kerää vettä. Ja se kerää sen... Jos sä katsot Liver Kingia, niin eihän se nyt ole sellainen... Että sä voi ikinä ottaa toisten ihmisten kokemuksia tai kertomuksia, että miten ne niinku toimisi esimerkiksi sinulle. Niin, kyllä. Niin. Kyllä. Mutta oma kokemus on se, että mä olen tosi täydennäköinen ja tosi niinku täynnä
mutta se oli, koska se laittoi sen kudoksen myös täyteen, mutta myöskin se laittoi vettä ihon alle. Niin, että se ei ollut vaan se pelkästään niin kuin kudos. Mut jos sen jättäisi niin kuin pois ja tekisi sitten, niin kuin, no tietysti itse haluat, että se fätti olisi pois sieltä, mutta en mä usko, että se on viikossa sä, että se viikossa teet taikatemppuja sille fätille. Eikä sitä nyt taisi kuin ihan niin kuin... Niin, mutta tarkoitan, että se viikossa... No. Just my opinion. Timo, mun on pakko kysyä sulta. Mun piti viimeksi kysyä, kun meillä oli podcasti, niin... kun mä oon kiinnittänyt niin monta kertaa huomioon, että mitä herkkuja sulla on tuolla sun pöydällä? Toi kunnon arsenaliini tuolla sun takana. Vittu, kun mä aina katsoin sille, että ei vittu, tää toimiston pöytä pitäisi siivoa podcastin varten. Mä oon ollut niin vitun väsynyt tästä tietää, että en mä jaksa. Mä oon siivoa mun toimistoon kuukauteen. Tällaisia asioita jää ehkä tässä niinku dietin tekemättä. Ei vaan niinku jaksa, tietsä. Mut siis joo. Siinä on niinku... Aloitetaanko me A-sta vai B-sta? Aloitetaanko me vähän läpi tätä vuoden? No ei, nyt lähtee pröystäilyksi. Antiseptinen suihke. Pilleri leikkuri, missä on 100 mg buranakapseleita. Halotestiniä. Ai vittu, se on herkku. Täällä on muistiokirja. Tähdytty kondomi, e-pillereitä, Viagra-purkki. Mä oon old school, mä tykkään kirjoittaa paljon. On mun kuin toi Aleksakin. Onko teistä kumpikaan kokeilu, mun on pakko kysyä tuossa välissä, onko teistä kumpikaan kokeilu ikinä dinittiä treeni aikana? Mikä? Dinitti. Siis se on niinku nitro. Nitrosuihke. Jep, mä kokeilin anankaa joskus aikanaan, kun reenasin. Vittu, että antoi hyvin happea ja pumppukin hakkasi ihanasti. En mä kuulu. Mä koitan olla mahdollisimman kevyt pumppuinen tuolla treenillä, joten ei ole ainakaan mun tavara. Ana antoi sitä mulle, se ei edes sanonut muistaakseni mitään. Se sanoi, että ota tota, toi on vitu hyvä, reeni kulkee paremmin. Sitten mä kysyin sen jälkeen, mitä vittu tää on, nitroavit. Kokaiinia, mitä tää oli? Vitsi, että makea fiilis. Lähetä uudestaan! Mitä toi crackii? Miksi mun silmis vilkkuu? Kaikki on vaaleanpunasta. T3. Baby oil. Glyseriini. Käyttötarkoitus. Nakki. Lääkeaine. Lääkeaine, mitä toi oli? En kerro. Johimble. Imeytymiskapseleita. Lihasrelaksantia. Timo, tän leikkaat sitten, että tää pätkä tulee siihen Instagramiin. Chlorella. Oraalisia. Tässä on tämmönen niasiini, espiruliina, terveyskombo, auttaa ylläpitää sanon sydämelle tälle yleispointiin. Gabaa, termogeeninen. Haluatko kuulla kommentin tuohon mikkiin? No kerro. Oletko ikinä käynyt veritesteessä katsomassa, että onko siitä oikeasti hyötyä? Todella paljon mä oon kattonut niin kuin semmosia kommentteja, videoita, missä jotkut lääkärit kautta tutkijat puhuu tosta nakista. Kuka tahansa voi tehdä millaisen YouTube-videon ja puhu mitä vaan ja näin, mutta mun ymmärtääkseen nakkikin oli jossain vaiheessa bännätty Amerikassa hetken aikaa, että sitä ei saanut enää tilata. Ja yleensä tämmöiset aineet toimii, koska big pharma ja näin. Niin siitä mutta mä olin vähän siis, se, että toivois vaikuttaa aika hyvälle. Se on oikeasti, se kuulostaa tosi hyvältä, mutta sitten kun puhutaan sellaisesta maksa sinäkin olet meidän keskuudessa yksi ihminen, ketä oikeasti niin kuin väsyttää sitä maksaa tällä tavalla. Niin, eli ei nyt puhuta niin kuin sellaisesta normaali ruokavalion asioista, ehkä vähän käytät ylimääräistä alkoholia, vaan oikeasti rasitat sitä maksaa. Oma kommenttini on, olen siis käynyt
mittauttamassa arvojani setin aikana nakin kanssa ja ilman nakkia. Eroa ei ole. No ehkä se on välttämättä semmoinen niin nopeet, jos sulla on kuurit päällä näin, mutta jos sanotaan, että sä syöt sitä koko sun lopun elämää, niin pitkässä jaksossa niin, joo, kyllä, mutta pitää sun terveyttä sillä. Mä käyn kerran tai kerran puolessa vuodessa. Kerran vuodessa tai kerran puolen vuodessa mä käyn tekemään kontrollia. Joo. Niin on sellaisia jaksoja, että missä mulla on nakkia päällä. Ollut siis pitkäaikaisesti tyyli vuodenkin ihan niin kuin nakkia päällä. Mä otan niitä kakkapsilia aina päivässä silloin, kun mä otan niitä. Niin arvossa, ei missään arvossa näy se nappi. Okay. Mutta varmasti jollain tavalla se auttaa, mutta ei enää mulla ainakaan niin kuin arvossa. Oletko ikinä alani käyttänyt niin kuin, kuureillani niin boorini? Jotkut väittää, että se toimisi mukaan samalla tavalla kuin toi, mikä toi on? Vittu, mikä tää nyt on? Hirveä oikosulku tuli, just vittu muisti sen niin. Mulla on siis setti, mulla on setti päällä, niin mulla ei oo arvot ylitse, mutta ne on tapissa. Eli mulla nakkia tai ei. Joo, siis sitten sanottiin niin, toi Provironi, että se antaisi samankaltaisen vaikutuksen, niin kuin muuttaa miadommin, niin boorini, kuin Provironi. Että mä juttelin tästä ihan yhden kilpakehorakentajankin kanssa, niin se sanoi, että se käyttäisi tykkää enemmän boorinista kuin Proviroonista. Että ei mitään. Joo. En ole itse kuullut ikinä. Oletko sitä käynyt mittailemaan veriarvoja? Mä en ole nyt käynyt vähän aikaa, mutta kyllä mäkin olen säännöllisesti niitä käynyt mittaamassa. Mä kävin helmikuussa. Paljon oli testit? En mä mitta testoja. Ai jaa, mitähän ne nyt on? Mitä vittu? Ettei pääse vajavaiheeseen. Mulla oli 156 viimeksi. Marginaalina siis puhutaan 8-29 vai 39. Joo. Siihen välissä mitä tosu. Mun pitäisi sitten käydä lääkärissä ihan muuten toi. Mimmi vaan huomasi tuossa noin alkoi tutkiskelemaan. Vittu, aloin ihmettellä tuossa yksi ilta vaan, että vittu, mulla alkoi tulla vasemmasta korvasta tulla nesteet pihalle. Okay. Mietin, mitä vittua. Ja sitten kun mulla on tämä ihosairaushomma, niin mun siskolla ja mun veljellä, niin niillä on mennyt joskus korva käytäväänkin se. Että se on mennyt niin pahaksi. Mä muistaisin tällaisen, että systerillä oli ainakin ollut joskus. Mutta sitten Mimmi tutki ja kaikkea niin kuin helvetisti ja sanoi, että, niin kuin, että siellä oli viitteet paljon siitä, että voisi olla korvassa jopa sieni. Että se voi niin kuin, tehdä sellaisen, että se niin kuin, vetää nesteet, toinen on korva tulehdus, sitten yksi on, että tärrykalvo on esimerkiksi mennyt puhkimaan. Mulla menee niin kuin, ihan kuivaksi, mutta rapistuu, mutta tulee ihan kuin muut tulisi jotain pölyä valuistua korvasta ulos, sit, kun se kuivuu. Niin kuin. Ja mä kokeilin nyt, tuossa on pari päivää laittanut ihan keitin tuossa noin niin kuin, kun on suolavettä, merisuolaa, ja sitten laitoin sellaiseen pulloon, mistä saa tiputettua tippoina, niin korvaa puhdistin. Ja eilen tein kaksi kertaa sen, niin toisella kerralla musta tuntui, että vittu mennä tajuna. Ei, mulla ei ole kyllä. Mä se ei kuulu kamoisista, ei mitään ikinä ollut mikään. Mulla ei niin kuin... Mä en tiedä, miten toikin, kun joskus laitetaan jollekin skidinä laitetaan jollekin putket korviin. Mitä se meinaa, se putket korviin? Onko ne niin kuin hetkellisesti putket korvissa ja sitten ne otetaan jossain vaiheessa pois vai mikä se, niin kuin se systeemi on? Koska mulle on laitettu ihan vauvana niin kuin putket korviin, kun mä kärsin tosi pahoista korvatulehduksista. Joo, siis käsittääkseni se on ihan siis konkreettinen pieni pala, mikä estää sen korvakäytävän niin kuin turtuamista umpeen, jotta siellä ilma liikkuu. Tämä on niin kuin oma käsitys. Niin. Otetaanko se niin kuin pois, että ne on tietyn aikaa niin kuin vauvalla esimerkiksi? Joko ne, no siis silloin kun mä oon ollut kidi, siis silloin kun mä oon ollut tämän kokonaan, silloin ne on otettu pois, mutta sitten omalle muksulle ne oli sellainen, että ne hävisi itse. Okay. Ne niin kuin kulautuu, niin kuin tietysti tikkikin. Joku sellainen. Joo. Itsestään sulavat digit, joo. Mut voi olla, että mä oon väärässäkin. Tää on oma käsitykseni asiasta. Joo, kun Mimmi vaan katsoi, että mulla oli toi toinen korva käytävä, niin siis se oli alkanut mennä ihan silleen, että se sitä korvan reikää ei näkynyt melkein. Että se oli niin pahasti turvon. Mutta jostain syystä näkyy turpoa, kannattaisiko käydä lepoa. Niin.
Täytyy käydä, joo. Mä oon vaan vähän vitu huono menee aina. Mulla on aina tuntuu, että pitää olla pääkainalossa, että mä suostun menee veriarvot ja tommoset mä suostun käydä mittaan. Mutta sitten muissa tapauksissa, kun mä olin ennen semmonen, että mä ramppasin koko aika lääkärissä. Joskus kauan sitten silloin, kun oli pahoin masennuskausi, niin tuntui, että oli joka vaivaa vittu johonkin kolotti ja tuntui, että ramppas vähän väliin. Niin nykyään on se, että niin kuin sinne ei vaan niin jostain syystä suostu menee, kun vasta oikeasti kun on jotain. Niin. Venakko, sä oot yli 40 ja eturauhasvaivainen, niin ne sanoo suoraan ennen kuin sä sanot edes mitään, sano päivää, mikä sun nimi on, sanoo, että housut pois ja pyllistä, niin katsotaan. Yleensä se löytyy sieltä takapuolelta. Mä oon saanut muutenkin, kato, mulla oli aikanaan eturauhatulehduksia vitusti, niin mä oon saanut pyllistellä muutenkin se. Mä aikanaan kävin lääkärillä, mä oon tämän kertonut yhdessä huumorikahvit jaksossakin, kun mulla oli semmoinen ongelma, että mä ulostin useaseen otteeseen verta, ja sitten mä menin tutkituttaa sen, niin kun, että mä halusin tietää, että mikä vittu niin on, että ja sit se äijä oli silleen, se laittoi sormen mun perseeseen, ja sit se oli vaan tälleen, että joo, kaikki täällä näyttäisi olevan kunnossa. Ihan ruskeita kakkaa sieltä tuli. Jonnekin vittu aivoihin asti. Ja jos oletusarvona on, että sieltä tulee jotain punaista, niin olisi ihan positiivista, että se on sen verran, kun pitikin. Mulla kävi toi tässä prepillä, olisiko se ollut viime kisojen jälkeen tai vai just kisaviikolta tai en muista, mutta aamulla menin vessaan, niin sitten tuli niinku oikeasti tummaa verta. Paskan mukana. Mä katsoin sitä pönttöä, että tähän vähän. Ja sitten pari tunnin päästä kävi uudestaan paskalla ja sitten tuli vielä enemmän. Sitten mä olin sen, että ei vittu. Sitten mä niinku aloin laittaa viesti lääkärille, että nyt niin mä ajattelin, että jotain tapahtunut. Meidän sairaalaa koko päivä syömättä kisadietillä. Mä olin niinku, tuli melkein 30 tunnin paasta. Mä olin ihan paskana siellä vaan sairaalassa ootan niitä tuloksia. Mä en saanut neuvottua, mulla on nestettä eikä ruokaa. Ei mitään sitten selvinnyt, että kaikki veriarvot sun muut ja tällä. Ja sitten mä aloin niinku seuraavan päivän miettiä sitä, niinku, että kun ne alkoi miettiä, laittoi mulle kutsut kaikki tähystyksiä sun muuhun seuraavaksi. Ja sitten mä aloin miettiä sitä hetken aikaa, että hetkinen, just ennen kuin se veri tuli, niin edellisenä iltana me oltiin leffassa. Ja mä valitin koko ajan niinku sen leffateatterissa, että ei vittu, mun perse puutuu, mun perse on puutunut. Mä olin mennyt kireeseen kuntoon, että mulla ei enää ollut rasvaa siellä persessä. Niin mä olin saanut itselleni sillä kuivalla persellä ja pitkän paikalla istumisella uudessa penkissä, niin ihan törkeen peräpukamaan, ja se oli räjähtänyt, ja sieltä oli tullut se. Niin sitä mä ajattelin, kun me puhuttiin silloin. Niin. Olisin ensimmäisenä mennyt emännän luokse ja kintuista kiinni ja levittänyt paikalla, että sanoi, mikä siellä on? Mutta onko sulla, Timo, ollut, kun sulla on kumminkin itselläskin tuo kilppari, ne niin kuin, vajaa toiminta, mitä mä ymmärsin, niin onko sulla ollut ikinä mitään ruoansulatus niin kuin ongelmia? Siis silleen, että onko ärsyttääkö sun vatsaa joskus joku tietty ruoka-aine ja sitten se taas menee niin kuin ohi, että sun vatsa toimii normaalisti? Onko se esimerkiksi mikään banaani tai pasta tai joku? Niin kuin? Gluteeni tietyissä määrin, että jos mä en ole syönyt sitä yhtä, esim. Mä syön sitä, niin tietysti laktoosia. En todellakaan tässä vaiheessa ole varma trumpetti sen jälkeen. Joskus mä oon syönyt liikaa sipulia ja mulle tuli vähän niin kuin sipuli yliherkkyys. Mä mun vatsa oikein siellä isoja sipulimääriä. Aika lailla tolleen. Niin kuin, että siellä on semmoisia yksittäisiä asioita. Mä en tajua, mikä tossa on. Niin kuin, toi on tosi monelle, kello on kilpparin vajaa toiminta, niin niille tulee siinä samassa vähän niin kuin IBS:n kaltaisia oireita. Mulla oli kerran joku 3 kuukautta semmoinen IBS. Ja se oli ihan vitu perseestä, koska se oli vain mahdoton treena, kun sä paskasit kaiken paineen pihalle. Et se tiedän tuon tunteen, se, koska mulla on... Se ripuli oli niin kuin 2 päivän välein. Se 2 päivää kerkeet syödä, imeyttää, sitten tulee kaikki 2 päivää putkeen pihalle. Sut lähtee 6 kiloa, tulee 6 kiloa, lähtee 6 kiloa, tulee 6 kiloa. Se oli ihan mahdoton yrittää treenaa. Ja silloin mä tein sen kova ydin dietin. Et se oli se ruokavali, tai se ohjelma, mitä mä käytin silloin. Ja se oli niin kuin mahdollisimman suolistoystävälle. Mä etin raaka-aineet, mitä mun vatsa kesti. Ja mä oon poikennut siitä. Ja silloin se toimi tosi hyvin. Ja siinä ei ollut yhtään punaista lihaa tai olisiko ollut edes kanaakaan. Tiedätkö? Se oli tosi semmoinen, niin kuin etin sieltä omat jutut, mitkä toimii ja mitkä ärsyttänyt sitä. Ja sitten mä tein sitä joku 2-3 kuukautta ja ilman vaivoja. Ja siinä mä aloin syömään taas kaikkea muuta ja se ei enää niin kuin vaivannut. Mulla oli yksi semmoinen kausi siinä, mutta mä olin tosi stressaantunut avioeroon sun muuta just silloin alla, niin se joku stressimahan juttu kanssa.
Toi oli mulla kato suurin ongelma yhdessä vaiheessa. Sen takia mä en ole niin painoa mennyt saada. Sitten kun mä hain, mä joudun niin sen kilpparilääkityksenkin annostuksen niin kuin, vähän niin kuin hakea itse, kun mun kilppari ei käytännössä niin kuin kontrolloitu, kunnes mä sitten lääkärille sanoin, että voisiko niin vittu tämän kontrolloida, niin kuin, että mulla menee tämän ja tämän verran, että joo, okei, no mä kirjoin tänne ylös. Ei vieläkään, mutta mulla on nyt, niin kuin, mulla toimii niin kuin todella hyvin, pysyy oikeasti silleen suht hyvin kaikki sisällä ja tälleen näin, että pystyy syömään. Ja karnivoren jälkeen tuntuu, että on pystynyt syömään niin kuin normaalia enemmänkin kaikkea sellaista, mitä ei aikaisemmin pystynyt syömään. Et mä oon kyllä silleen, että kiitos karnivoren, että se teki jotain mun suolistolle, että niin kuin toimii paremmin. Mitkä et mulla ei ole varmaan tälleen. Mitkä Allenilla ärsyttää? Mua ei ärsytä mitään, mutta mun täytyy nyt sanoa kullannuput, että mun on pakko lähteä tuonne tyttären luokse. Hei, mä sanon tähän loppuun vielä, kun sä lähdet. Mä oon tosi paljon tykännyt niistä sun ja sun tyttären leffakuvista, kun te olette kahdestaan leffassa. Se näyttää, että se, niin siitä kuvasta tarttuu tosi hyvä energia aina. Se on tosi semmoinen niin positiivinen. Aina kun mä näen sellaisen kuvan, niin mulla tulee vähän niin hymy suuhun. Mä halusin vaan sanoa tämän, koska... No se varmasti imeytyy siitä kovasta, koska hän on elämäni valo. Ei voi siis mitenkään se ylistää. Näkyy, tietysti, siinä kuvassa, kun se tulee semmoinen, siinä, vaan, niin, siinä on jotain, sen, tietysti, toki mä tunnen sut jonkin verran näin, mutta siitä vaan niin heti tarttuu sellainen. Niin kuin, että... Se on, mutta kyllä siis mä oon siis tosi iloinen, että mä pystyn sanoa, että mulla elämässäni on sellainen asia, että vaikka mä olisin kuinka paskana ja mä autos räjähtänyt ja mulla olisi tilinussittu ja kaikki on päin persettä, mutta sitten kun mä näen mun tyttäreni ja me ollaan kanssakäymisissä. Ja sitten kun me ollaan, hän on tyttö, minä niin kuin mies, niin me ollaan kuitenkin samasta puusta veistetty. Meidän käyttäytyminen on vähän samaa, meidän huumori on vähän samaa, meidän musiikkimaku on vähän samaa. Niin se on vähän, tiedätkö, kun sä menisit vaan vaikka niin kuin tosi hyvän kaverin luokse. Tiedätkö, silleen, ketä, hän mä nyt spiidaa niin kuin asioita sinne tai mitään sellaista, mutta se henkisesti... Se ottaa kopin. Se on aika makea fiilis. Kyllä. Mä on niin kuin tosi iloinen, että pystyn sanoa, että elämässäni on sellainen asia, mikä on niin kuin, se on elämäni valo. Et voi niin kuin, ihan niin kuin, että sä kuulostaa vitsi, mitkä klisee. Mutta se on näin. Se on ihan niin kuin aikuisten oikeasti ennen. Mutta tulitte tosi... Meissä valon luokse nyt. Joo, kyllä. Olitte tosi ihania. Jatketaan seuraava kerran. Thanks. Yes. Kiitti, moi. Moro. Mutta kyllä. Joo, niin olin sanonut siitä sulle, palataan tälle after hours, kun joo. Ennen kuin aloitettiin nauhoittaa, niin se vähän kysyi, mitä mennään, ja mä sanoin, että nyt kyllä ei oikein, nyt ei tiedä. Niin mä en tajua, mikä tämä juttu on, onko tämä, niin kun mä en ikin toki ollut tällaisessa rasvaprosentissa, missä mä oon nyt, ja mutta mulla on ollut tosi semmoinen niin kuin epäonnistunut olo. Vaikka mä oon elämäni parhaimmassa kunnossa, mun business menee paremmin kuin koskaan. Mulla on just tulossa kisat, meillä on siistejä juttuja. Tosi, niin kaikki tosi kivassa. Mä olisin muuttamassa omalle kämpälle. Ja mulla on ihan fiilis semmoinen, että mä oon ihan epäonnistunut. 2 päivää. Mä en tiedä, mikä semmoinen niin kalorivaje. Onko se sitten? Joku semmoinen niin kuin, onko se hormonit sit... heittää tai jotain. Ihan kuin, niin kuin semmoinen pillumainen. Mutta... Niin, mutta onko se sitten kans vielä sekin, että voiko siinä tulla se, että kun loksahtaa niin moni asia, kohilleen, tiedätkö silleen, niin sit sä ajattelet jotenkin silleen niin kuin eri tavalla, että ei tää voi olla mahdollista, ja sit sä alat jotenkin vähättelee niin kuin omassa mielessä sitä, vaikka ei niin kuin pitäisi, mutta sulla on itselläsi semmoinen jännä, tiedätkö, tulee sellainen erilainen fiilis niin kuin päähän, kun normaalisti, kun tiedätkö, sä porskat, teet hommia, tälleen näin, että sä näet sen, että sä joudut oikeasti painaa sitä duunia, niin mutta sitten kun sulla alkaa niin loksahtelemaan, niin tiedät sä oikeasti kaikki palat kohilleen, niin se tuntuu susta niin uskomattoman epätodelliselta, niin voiko siinä olla joku sellainen, tiedät sä? Niin, en mä, jotain, joku jännittää liikaa, en mä tiedä. Tuossa mä niin ärsyntyy olo ollut pari päivää, mä vastasin tänäänkin somessa jollekin ihmiselle, tosi tylysti. Mä olin just herännyt ja mä vastasin kahdelle ihmiselle vastasin tosi tylysti. Siinä meni joku vartti niin kasasi itteeni niin vähän mieltä. Mä olin jotenkin ihan niin väärällä jalalla herännyt.
nukkunut huonosti toki kisan jätellä, ehkä uuden puute alkaa vähän käymään niin vituttaa, että ehkä se on semmoinen liian väsynyt, pitäisi nukkua paremmin. Mutta tota, oli vaan sellainen niin kuin, en mä tiedä, että se on jotenkin semmoinen tosi töykeä, ja mä vastasin tosi töykeästi niille, ja sitten vartin jälkeen mä olin silleen, niin kuin, että vittu, mun pitää pyytää anteeksi. Mä lähetin niitä niinku videoviestiä, että hei, sorry, et mulla on vaan paska aamu, että hei, anteeksi, kun mä niinku vittuun niin tolleen. Mä en oikeesti lähettää anteeksi pyytää videoviestiä. Mutta toi on hienoa, että sä niinku itse tiedostat sen. Se olisi paskaa, jos sä et tiedostaisi sitä. Ja toi, mitä sä kerroit, mä en päässyt, kun me pompittiin, tiedätkö, aiheesta aiheeseen, mistä mä olisin halunnut sanoa, kun se oli niin makeet kuultavaa se, mitä sä kerroit, että sä haluaisit niin kuin saada joskus tulevaisuudessa, jos makeet, että sä voisit vaikka rahoittaa jonkun kilpailijan tai sä voisit järkkää omat niin kuin kisat vaikka 20 vuoden päästä, niin mä olin sanomassa siihen, niin, että kuuntelet sä itteensä, että mitä sä sanot, että sä just lähetät tuonne universumiin just sitä, mitä sä oikeasti toivot niin kuin valtavasti, että nyt se on mennyt tonne noin ja se tulee tapahtua aivan varmasti jossain kohti. Että mä en niinku epäile yhtään hetkeäkään siinä, mitä mulla jotenkin, mulla tulee aina niin helvetin magea ja hyvä fiilis äijän kanssa. Sen takia mä jotenkin, mulla tulee välillä, kun mä kysyn jostain niinku ruokavalioon liittyvästä jutusta, niinku vaikka itsekin tekee PT-hommia ja pitäisi periaatteessa olla tietotaitoa niinku paljon enemmän. Mä niinku huomaan sen, että kun sulla on sitä tietotaitoa ihan helvetisti, sulta on magea kysyä niinku asioita, sitten välillä mulla on silleen, että ei vittu, että kysynköhän nyt niinku liikaa tai silleen, niin, että kun Timokin tekee kumminkin tätä duunia ja tolleen noin, että ei vittu, että nyt meikäläinen niinku, mä alan miettiä niinku itse, tietsä, silleen liikaa, mutta jotenkin niinku se, että mulla tuli helvetin hyvä fiilis siitä, kun äijä oli laittanut, mä heräsin silloin, sä oot laittanut mulle Suomen aikaa, kello oli 10:50 yöllä, siis mulla on äänettömällä puhelin, niin kuin, että mullekin voi laittaa vittu vaikka niin keskellä yöt viestiä ja tälle. Mä laitankin. Ja mä oon, joo, ja sit mä niin kuin tän kesä on jotenkin mulla sellainen, että mä nukun. Ja niin kuin, mä nukun jo hyvin, mutta mä heräilen vähän väliin, varsinkin kuselle tai jotain. Sit mä heräsin, kello oli jotain, olisiko se ollut jotain 7 pintaa tai jotain, mulla on joku muistikuva 6:50 tai sit mä katson luuria tälleen. Että tota niin, ei vittu, mä en saanut unta ollenkaan, että mä ajattelin, että nyt mä kirjoitan äijälle niin kuin viestiä backiin, ja se oli hyvä, kun äijälle laittanut tälle, vittu mulla on ikävä äijää, saatana, niin kuin, että ihan oikeasti. Sitten oli makea oikeasti, sit, kun mä ajoin fillarilla salille, kun äijä, niin kuin mä laitan äijälle ääniviestiä, että sä soitat mulle, sitten oli sille, että ei vittu, mulla on pakko laittaa, että laita satana videopuhelua, että mulla on pakko nähdä äijän naama, niin kuin, että tota niin, ja tälleen näin. Ja tuli hyvä fiilis siitä, ja sitten mulla just nyt, niin kuin eilen juttelin yhden mun hyvän friendin kanssa, niin juttelin pitkään, mikä on vähän niin kuin mulle kuin pikkuproidin, niin juttelin sen kanssa. Ja sitten kysyi, että ootko sä jutellut Timon kanssa niin kuin vähän aikaa tai tälleen? Mä sanoin, että joo, että meillä on huomen podcastikin tuossa noin, ja just niin kuin pari päivää sitten juteltiin tuossa noin, niin varmaan joku reilu tunti videopuhelua, että kyllä me ollaan niin kuin yhteyksissä tälleen näet. Että kyllä. Kyllä aina se on kyllä ollut niin kuin, että siis mä vastaan aina, siis kun sä tiedät sen, koska niin tiedän, sanoo, ja että kyllä sä sit, kyllä sä tiedät, miten tämä menee, mutta siis mutta siis kun äijän kanssa, niin vittu, siis tämä on niin käsittämätön, tiedät sä, kaikki nämä podcastit, siis niin kuin mullakin on, mulla on monesti, kun on podcast-lähetys tulossa, on silleen, että ei vittu jaksa. Mulla toi sama. Se, mäkin olin ihan silleen, että ei vittu, että kun pitää tehdä podcast. Mä sanoinkin, että mulla on vähän ärsyttänyt. Nyt on tässä ollut vitun letket, vaan ihan vitun pilves. On. Tässä mukavasti just juttele frendille, on paskaa. Tää on just jees. Niin. Aina mitä mä vaan kelaan, se fuck, mulla on puolen tunnin päästä, mulla on niinku poseeraustreenit valmentajat. Mä en tiedä kuinka, kun mä ajan vittu ketositilas muutenkin, että jaksanko mä nousta ylös. No, laitetaan hikilentää. Kyllä, mutta siis niinku ei, että nämä on niinku kultaa mun mielestä, niinku tällaiset niinku keskustelut ja tälleen näin. Tässäkin niinku huomasi sen, mutta se oli kyllä hyvä, kun Allani tuli tuohon noin, vittu kaikki on ihan jäässä, kukaan osaa sanoa yhtään mitään, mutta mäkin olin silleen, mitäköhän vittu mä keksin tässä puhuttavaa, mä olin ihan kutseis niin kuin tässä näin, Pekkakin on vaan hönöttää ja pönöttää siellä nyt ja katsoo vaan ruutuun ja ei helvetti. Joo.
On kyllä aina hauskaa. Kyllä. Pari vierastakin sellaista kerta vierasta saattaa tulla piipahtelemaan tuossa. Ollut vaan, okay. Nyt ei ole vaan saanut aikataulutettua noille meidän podcasteja, koska niin kuin, mä oon ollut koko ajan niin väsynyt, mä oon skipannut ne podcasteja, mä oon saanut tuomalla, hei mä pysty, mä oon liian kiinni. Niitä on oikeasti skipattu vaan sen takia, koska on ollut sellainen fiilis, että nyt ei vaan pysty tai jotain. No, jota. Niin, katsotaan tuossa näiden Rion kisojen jälkeen, jos ensi viikolla tai sitten jos ottaisi vaikka ehkä kaksi, niin jos sinä saisi yhden niistä uusista. Yritä sieltä riippua. Jos siellä on joku, ketä kuvaa niin kuin sua koko aika tälleen, niin yritä saada. Siellä on ihan varmasti, mä oon ihan 110% varma, koska sieltä, sehän se Riohan räjähti käytännössä sen jälkeen, kun sieltä kuvattiin toi Fast and Furious-leffa. Siellä on varmaan ihan törkyn makeita autoja siellä alueella. Ei Riossa. No on siellä jotain alueita, mutta enemmänkin täällä Balneurkamburiussa näet semmosia hienoja autoja, että Rio kumminkin okay. Rio, että ei siellä, niin kuin, ei siellä välttämättä rikkaat halua näyttää, ne on rikkaita, tiedätkö, se ei ole välttämättä, niin. Rio, että sä on vähän, siellä sä et käännä ihmiselle selkää, sun pitää aina vähän vilkaista olojuuri, sä et saa mennä, niin kuin, että sä et voi kääntää okay. Selkää, siellä sun pitää olla tarkkana, sä et saa ottaa puhelinta esille tälleen, ja sä, tiedätkö, sä puhelimen, ei, puhelin on sellainen, että ne on valmis ampua sut sun puhelimesta, jos sulla on iPhone. Niin. Ai saatana. Kyllä. Et se on vähän kyllä. Mut pitäisikö mun päästä sut, kun sulla on pose homma. Joo, mä kerkeen ehkä syödäkin safkan tässä, mutta joo, otetaan ensi viikolla tiistai tyyli keskiviikko Akselilla, niin olisi vaikka kiva nopeasti niiden kisojen jälkeen, kun kaikki on vielä tuoreelta, niin teet sä, ja mä oon syönyt hyvin, niin mulla on varmaan vähän enemmän energiaa alkuviikosta vielä, niin Joo. Kyllä. Ilman muuta. Mut hei, kiitokset kaikille. Tsekatkaa description boxi ja nähdään ensi jakson parissa. Yes, kiitos.